Tervetuloa takaisin suoraan lähetykseen, rakkaat e-jääkiekkojännärit. Iiro, Xboxin voittaja on selvillä. Erik Eki Taamenpää otti sen, mikä hänelle kuuluu, eli edustuksen jälleen kerran maan joukkueeseen. Nyt sitten hänelle haetaan kaveria. Joo, nyt haetaan kaveria, kenen kanssa pääsee edustamaan. Ja toi aika mielenkiintoinen systeemi toi lohkovaihe, että siinähän pelaa kummatkin kaverit, niin pelaa oman konsolinsa edustajaa vastaan sitten siinä Group Statesissa, että maalieroista muistaakseni pelataan, ja kyllä. Aika mielenkiintoinen systeemi, että siinä on vähän pureksimista tämmöisen niin kuin normaalin lätkädikkarin mielessä. Niin, erittäin hyvä formaatti minun mielestäni, nimittäin siinä tulee vastuuta molemmille pelaajille, eli vaikka tappio tulisi ekasta pelistä, jos se tulee vähän maalisesti, niin totta kai niin kuin mahdollista on vielä nousta siinä ottelusarjassa sitten toisen pelin suhteen, mutta miten meidän lähetykset jatkuu? IIHF:n lähetykset jatkuvat 19. päivä helmikuuta, mutta sitä ennen kuitenkin tänään, Iiro, meillä on tarjolla sekä ECL että myöskin Pohjois-Amerikan sarjaa. ECL:n kamppailu Typ vastaan Tunnel Vision sekä Frölunda vastaan Horets. Aika kovia pelejä tänään tiedossa. Joo, harvoin pääsee puhumaan sisään näitä herkkupaloja lähetykseen, mutta Typ ja Tunnel Vision on aika tiukka ensimmäinen ottelupari tällä hetkellä, että semit menossa ja kummastakin parista pelataan tänään kaksi ensimmäistä matsia, että Jyp Tunnel on aika kova, ja sitten mitä nähdään sitten toisessa vähän myöhemmin, niin Frölunda ja Horeds, niin siinähän on jo ihan finaaliarvoinen ottelupari semissä, että siinä on varmaan jännittävää, ja nähdään Ekiä taas lisää muuten. Niin totta kai, ja tietysti jos puhutaan ECL:stä, niin puhutaan myöskin paikasta LAN-turnaukseen, eli Assemblyllä pelataan sitten ECL:n finaalit perjantaina, eli siinä mielessä myöskin tämäkin on aika harvinaista herkkoa noinkin isoilla lavoille päästä pelaamaan, puhutaan kuitenkin Assujen päälavasta. Joo, ja vähän on noita suunnitelmia päässyt näkemään, niin on aika iso setti tulossa, että on isot lavat ja isot tuotannot ja isot yleisötilat, ja sinne odotellaan aika runsaasti porukkaa saapuvaksi, ja veikkaan, että tulee olemaan aikamoinen spektaakkeli, mikä siellä nähdään. Ihan näytön totta kai, ja me sinne haetaan vastustajaa sitten NACL:n finaaleista. Entourage vastaan Scary Hours. Ja tämä ottelusarja, sehän pelataan tänään sitten, tai itse asiassa huomisen puolella Suomen aikaa, tällä samalla kanavalla, eli koko ilta, koko yö tulee laadukasta lätkää täältä. 2.45 lähtee tuo lähetys käyntiin, eli nyt kun miettii sunnuntai, maanantai välinen yö, niin se voi olla, että huomenna aamulla sitten töihin lähtien saattaa olla vähän silmät ristissä, mutta kyllähän tuota kannattaa katsomaan tulla. Joo, siinä pääsee ottaa ensimmäiset maut, kumpi Pohjois-Amerikan joukkueesta tulee sitten Euroopan mestariin vastaan pelaamaan, ja kannattaa myöskin muistaa, että siellä on vähän Xbox-koodeja jaossa, että jos haluaa siskonpojalle antaa pelikoodin, niin sinne vaan chattiin kirjoittelemaan sitten. Ai. World Finals! Niistä tietysti me puhutaan myöskin, kun puhutaan näistä joukkueista. Eli 6v6 maailman finaali suoraan suomennettuna. Tähän pelataan siis Assyillä lauantaina 25. päivä helmikuuta samalla päälavalla, missä ratkaistaan ECL-mestaruus. Ja se nyt on ainakin selvää, että vähintään yksi suomalaisjoukkue tuolta finaalista löytyy perjantaina. Eli kaksi päivää, kaksi iltaa siellä laadukasta lätkää tarjolla. Täytyy sanoa, että tämä on niin harvinaista herkkua kuitenkin. Totta kai LANessa ollaan pelattu monta kertaa, se ei ole mitään uutta kauraa. Hienoja tapahtumia ollaan järjestetty, mutta nyt ollaan todella isolla lavalla, ison yleisön edessä. Ja siinä kun pelataan 6v6, niin siinä tietyllä tavalla kuitenkin vähän kokemattomammat kaverit, jotka ei ole LANessa vielä päässyt pelaamaan, niin siinä mitataan vähän, että millä tavalla niitä paineita käsitellään, koska PO7... Siinä kuitenkaan tuommoisiin ohipeleihin, ohipäivään, niin ei siinä hirveästi kyllä semmoiseen ole varaa. Joo, ja siinä on siinä aika mielenkiintoinen, että Pohjois-Amerikan joukkueet niin pääsee ottaa vähän pidemmän breikin. Ja sitten taas, ketä sieltä sitten tulee siihen lauantai-matsiin vastaan, se joukkue niin joutuu pelaamaan kuitenkin täyden Best of 7-sarja siinä perjantaina pohjille. Niin aika mielenkiintoinen asetelma, että kumpaa tämä oikeastaan nyt sitten hyödyttää. Mutta jetlag, se pitää ottaa huomioon tässä tietysti Iiro aina, eli kun Pohjois-Amerikasta matkustat Suomeen pelaamaan tällaisia karkeloita, niin siinä on se sisäinen kello, mikä nyt välttämättä ihan sormea napsauttamalla ei kolahda kohdilleen. Toki nämä kamppailut pelataan illalla, eli ihan aamupäivällä ei tarvitse lähteä noihin tivoleihin mukaan, mutta yhtä kaikki
Lähdetäänpä nyt sitten ratkaisemaan pleikkarin mestaruutta. Ja kyllä täytyy sanoa, että jos aikaisemmin tuossa Xboxin puolella oli tarjolla melkoinen jännitysnäytelmä, varsinkin toinen peli, se meni aivan nahkoille jopa jatkoajalle saakka, niin nyt sitten sinissä paidoissa Artuzio, valkeissa puolestaan jessel2002 haastaa sitten Artuziota pleikkarin mestaruudesta. Ja nyt niin kuin sanottu, korostan vielä, nyt haetaan kaveria ekille tonne lohkovaiheeseen maailmanmestaruuskilpailuihin. Joo, ja siinä on Artuzio itse asiassa aika kova nime pistänyt laulukuoroon jo turnauksen edetessä, että Kriketsi on lähtenyt lauluun ja Dreamikin ja Nicke Dangles nyt näin ensimmäiseksi tuli mieleen, ja Paananen siihen vielä neljänneksi, niin on siinä joutunut pelaamaan jo tähän mennessä. Siinä on joutunut pelaamaan, katsellaan nyt sitten mihin suuntaan lähtee tämä ottelu sarja, kun Jesse nappaa kiekon keskialueella armeijan kautta puolittainen 2-2, hyvä levitys keskustaan, tähän pääsee Artuzio kuitenkin väliin. Ainakaan peliä nyt mun suuntaan ei tällä hetkellä kuulu. Onko sulla Iira sama ongelma? Joo, ei kuulu äänet tällä hetkellä. Saattaa olla, että on unohtunut joku nappula jonnekin. Se voi olla kyllä. Ensimmäinen pitkä kiekko, se kolahtaa tästä, jota mä näköjään ei vihelletäkään, joten Artuzio pitkä syöttö keskialueelle rajalla toiseen aaltoon. Ja näin tullaan sitten hyökkäysalueelle sinipaitaisen Artuzion toimesta. Kiekko toimistoon tuttuun tyyliin nurmelle. Ja sitten katsellaan, löytyykö niitä vapaita miehiä ja vapaita lapoja sieltä maalin edustalta tai tolpalta. Kääntö keskelle, mutta Jesse puolustaa hyvin tiiviisti maalin edustaa. Ja ainakaan 7,5 minuuttiin ei varsinaisia tuhannetta alla paikkoja kyllä kummallekaan. Ei ole, että aika rauhallisesti lähti peli käyntiin. Et mitä nyt tuossa äskeisessä ottelusarjassa nähtiin, niin siinähän heti maalit tuli heti alkuihin. Et katsotaan, että kumpi ottaa niskalenkin tästä matsista. Joo, Pate oli silloin erien alussa eritoten aivan loistavassa vireessä ja iski ensimmäiseen otteluun nimenomaan erien alussa ne kaikki kolme maalia, mitä pystyy tekemään ekiä vastaan ensimmäiseen peliin. Mutta nyt mennään kuitenkin tasakykkää. Mennään käsi kädessä 0-0 tilanteessa, kun Jesse rakentaa paikkaa. Lehtonen ja viivassa on tilaa, Hietanen täysin vapaana. Ja mitä tekee legendaarinen suomalaispuolustaja Juuso Hietanen? Pakki syöttö siihen Lehtonen. Hietanen edelleen viivassa vapaana, mutta kulmasta on palvelu mukaan tähän hyökkäykseen. Ja kulmissa on paljon tilaa, niin kuin nekin sanoikin, niin päästään pitämään kiekkoa. Mä käytän sen niin paljon kuin tahdotaan tuolla hyökkäysalueella. Ja sen jälkeen se tiivis puolustusmaalin eteen, se tietysti korostuu siinä vaiheessa. Vetopaikka, inhottava pomppu. Se menee kuitenkin tällä kertaa ohi maali. 7.40 jäljellä ottanut avaus erää. Eikä vielä kerrottava jälkipolville. Artuzio maltilla puolustaa tuon oman puolustusalueen. Armia löytyy vapaana vasemmalta ladulta, joten sinne kiekko nopeasti pelataan. Väkisin tullaan ja tullaan. Armia lähtee kiertämään maalia rystyllä tällä hetkellä. Maali päin ja Mikke Granlund. Jälleen samalle miehelle eikä nostikin esiin, että jos saadaan paikka pelattua tällaisille kekkeruuseille, aika usein se laadukas laukaus sieltä lähtee. Jälleen kerran taka-alakulma ja siellä soi. Joo, siinä oli, keskustaan pelattiin ensin ja taas vähän sivulle ja Vantaimeri siitä ja näyttää olevan taas alanurkka, mihin kiekko löytää tiensä ja kädet kattoo ja peli 1-0 Artuzialle. Kyllä vain. Laitetaanpas vielä viestiä tuonne meidän ohjaamoon, että peliäänet meiltä puuttuu, mutta no se nyt on tärkeää, että ne lähetykseen tulee armiaa. Nyt tulee Jesse sitten väkevää vastahyökkäys ja heti seuraavasta vaihdosta. Mä hyvin kuitenkin blokkaa tämän laukauksen Artuzio. Mäenalaisen kautta tulee sinipaitainen Artuzio ja tulee vaarallisen näköiseen hyökkäyksen. Siinä ottaa pienen riskin totta kai puolustajalle lähteä pelaamaan kiekollista pelaaja noin aktiivisesti, mutta se tällä kertaa tuottaa tulokseen kiekon riiston armia. Nyt tulee Jesse toiseen päätyyn. Armia kääntää itselleen tilakraan nyt keskellä. Ei lähde vielä vetämään, nyt pitää Artuzio olla sitten väkevänä tässä, että vetopaikkoja ei Granlundille anneta, eikä niitä myöskään tulevan. Hyvä katko, puolittainen sellainen, Joppe Armia, nyt on Granlundille paikka, pikkaisen liian lähellä ehkä maalivahtia, ja tällä kertaa tulos jää sitten tekemättä. Tämä 2,5 minuuttia ensimmäistä erää jäljellä, Artuzio johtaa 1-0, tiukkaa on! On todella tiukkaa, että Jesse Jälkini on tuommoinen oikeastaan kestomenestyjä ollut näissä meidän turnauksissa, että ei ole, oi, ja hieno maalipisti siitä. Se on tärkeä maali. Jesselle tähän paikkaan 1-1 lukemat tauluun. Tonnin rajalla maali tekijänä. Ja näin pikkumyrskyvaroitus myöskin Artuzion suuntaan, että tämä ottanut sarja missään tapauksessa ole kyllä paketoitu, kun ensimmäistä peliä mennään. Ja niitä paalipaikkoja pystyy myöskin Jesse luomaan. Tutsi ottaa siitä pitkää huikkaa.
Ja ensimmäisen erän loppuun tärkeä tasoitusmaali. Voidaanko puhua melkein pukukoppi maalista, kun reilu minuutti on erää pelaamatta. Seuraava aloitus keskiympyrästä, sen vie Artuzion nimissä Hietanen. Oikealla laidalla on vapaita. Nyt vähän harhailee Artuzio, joka kiekkoa vastustajalle täysin ilmaiseksi rajalla. Maalin tekijä Jessellä. McGranlund antaa painetta ja aktiivinen on keskialueen puolustus myöskin Artuziolla. 10 sekuntia aikaa. Kiire tulee rajalla vielä kertaalle. Tulee Jesse. Lammikko ja hakeeko syöttöä maalin eteen. Artuzio tämä katkaisee ennen kuin se lavasta lähtee. Ja kiekko siellä toimistossa ja sieltä ei kyllä enää paikkaa rakennella. Näin Artuziolta erittäin tärkeä sitominen sen laitaan erän loppuun. 1-1. Näin siitä avausmaalista huolimatta Jesse tulee tähän peliin mukaan jo avauserässä ja komeasti rakennettu maalipaikka ja siellä on unohtunut takatolpa puolustus. Joo, siinä oli mukavasti taas pelattiin kiekkoa siihen keskustaan ja sitten vielä vähän parempaan paikkaan ja kiekko reppuun. Ja mitä tuossa nyt olin tuosta Jessestä puhumassa samalla kun teki maalin, niin hyviä sijoituksia on turnauksessa hänellä kuitenkin. Hän on just näitä top 32 pelaajia, ketkä on turnauksessa toiseen niin pelannut erittäin hyvin. Ja oikeastaan se kirkkain kruunu on jäänyt saamatta vielä toistaiseksi. Nyt on niin ensimmäisiä tämmöisiä kirkkaissa valoissa esiintymisiä hänellä. No, Artuzio ainakin on niin sanotusti taustat kunnossa. Panthersin pelipaitaa. Ynnä muuta vastaavaa sieltä löytyy taustalta, eli siellä on mukava niin sanotusti pelitellä näitäkin pelejä eteenpäin. No se siitä. Ottanut toinen erä. Sinne lähdetään tasalukemista 1-1. Ja nyt sitten Tuzio vuoro ensimmäiseen vaihtoon saada laadukas maalipaikka. Lammikko laukoo päin ensimmäistä miestä. Jesse menettää pahaa paikkaa kiekko. Granlund hakeeko vanhanaikaisella? Ei hae vaan. Maltilla hakee Tuzio paikkaa. Tiivis on viisikko puolustus kuitenkin Jesselläkin. Artuzio Granlund ja näitä paikkoja on useasti mällätty. Tällä kertaa kiekko ohi maali, joten Jesse selviää säikähdyksellä Joki Harju. Valkopaitainen Jesse. Lähteekö vaihtamaan tässä vaiheessa? Vielä ei lähde, vaan sama keitainen pysyy kaukalossa armialle. Kiekko hyökkää siniselle. Granlund toisesta alusta hyökkäykseen mukaan. Kääntää loistavasti tilaa itselleen. Artuzio tärkeä blokki. Kiekko jää kuitenkin Joppe armialle. Ja näin Jesse jatkaa pidempään hyökkäystä. Ja nyt yllättävän paljon tilaa, sillä maalin taustalla ainakin vielä on armialla pyöritellä. Jesse hakee paikkaa ja siihen etutolpalle. Granlund pysyy iholla kiinni ja antaa kyllä hyvää painetta Artuzio jälleen. Ei siinä oikeastaan hirveästi riskejä oteta. Yhdellä miehellä kiekolliseen pelaajaan pikkutuuppaus keittiöosastolta ja kiekko Artuzion haltuun. Näin helppoa se on silloin, kun ammattimies on hommissa ja olki nuorelta aika tärkeä koppi. Peli edelleen 1-1. Joo, siinä oli Granlundilla, niin huomasi, että oli kyllä NHL-puntit käytynä. Että vähän tönäsi selästä ja kaveri oli irti kiekosta. Liigassa olisi tullut 2 minuuttia. Joo, olisi enemmänkin. Ja ulos. Jee, kyllä. Ja juuri näin. Mennäänpä eteenpäin. Nyt pikkaisen ehkä huolimaton pelaaminen omalla alueella kiekon kanssa. Mä näin olen tästä rakentu Artuziolle maalipaikka. Villipokka kiekkoon nopeasti vain lippua peliin. Aaltosen kautta keskustasta mä jako oikeaan laittaa Petrus Palmulle. Palmu menettää, syöttö menee aika vaikeaan taskuun, Artuzio katkoon rajalla, kiekko oikeaan laitaan Valle Filppulalle, jarrut päälle ennen hyökkää sinistä, joten vauhti joudutaan hakemaan hieman volttilähdön kautta rajalla, tämä tilanne on paitsio. Näin käästi me peli vihelletään poikki, me 8 minuuttia kohta pelattu ottelun toista erää, tilanne 1-1 ja jotenkin vaan ehkä kuitenkin jos miettii tavallaan ja vertaa tuohon Xboxin finaalisarjaan, niin maalipaikkojen määrä se on huomattavasti pienempi täällä pleikkarin puolella. Joo, on ollut kyllä aika tarkan näköistä peliä, että molemmat hakee asetelmia ja katsoo, että miten se vastustaja pelaa. Et tietysti tässä on kuitenkin se homma, että molemmat on joutunut kovia pelejä pelaamaan paljon enemmän, kuin on enemmän osallistujakin. Et kierroksia rupeaa näillä kavereilla olemaan takana ja joukkueet varmaan paljon tutumpia kuin Xbox-puolella. Ja varmasti pitää paikkansa. Aloitusvoitto hyökkää sinisellä, sen ottaa Artuzio itselleen. Lammikon kautta pyritään pelaamaan vielä vasemmalle puolelle, mutta hyvin katkoo Jesse kuitenkin tämän syötön. Joki Harju kiekkoon, tie nousee pystyyn, haetaan väkisin vielä keskelle. Nyt on kyllä dramaattinen tilanne, kun kiekko harhaillaan vastustajalle. Armia irtopalaa kiinni, siinä on Artuziolla vähän lahjanakin. Tulee tuo yksi maalipaikka kiekko toimistossa. Armia pyörittelee itselleen tilaa maalin eteen! Ja Olkinuoran hauska käy, kuin sillä niin sanotulla kuuluisella rippikoululaisella peli edelleen 1-1, mutta mitä pidemmälle tämä peli on mennyt eteenpäin, niin tavallaan tuommoinen pienimuotoinen jatkopaine pelaaminen. Hyökkäät jää kyttäämään noita harhasyöttejä hyökkäysalueelle Artuziolla. Se on tuonut aika paljon ongelmia kyllä nyt sitten Jessen puolustuksella ja omista pääsemisessä on aika paljon haasteita. Joo, on nyt todella pienestä kiinni, että se ensimmäinen tai toinen maali ja johtomaali tähän peliin tulisi, että nyt Artuziolla on kyllä kovaa paine päällä. Valpilppula
Nolla kulmasta kiekko on kiinni. Hyvä katko Jesseltä, joku nyt päästään pitkästä aikaa hyökkäämään kyllä vain. Vatasen kautta kiekko hyökkää siniselle ja ei muuta kuin viivan paremmalle puolelle niin, että heilahtaa pallo! Ei se tarvitse kuin yhden paikan ja peli on yhtäkkiä 2-1 ja Fiini, se katkeaa saman tien. En tiedä mitä siellä oikein tapahtuu, mutta kiekko, se on Iiro maalissa. Joo, siinä tuli pause oikeastaan aika sopivaa kohtaa, että kiekko verkkoon ja päästiin vähän fiilistelemään ja katselemaan äijien naamoja, että mitäs tässä nyt tapahtui. Ja Artuzio painosti, oli oikeastaan niin kuin homman päällä, mutta jotenkin vaan Jesse vastahyökkäyksestä niin löysi tonttia ja vähän ehkä jopa helpon näköisesti lurahti kyllä maaliin mun mielestä. Joo, taitaa ottaa osumaan tuossa matkan varrella. Näin se peli on yhtäkkiä 2-1 ja Jesse karkaa tässä johtoon. Millä tavalla Artuzio tämä käsittelee? Maalipaikoilla ei ole mässätty tämän ottelun aikana muutenkaan oikeastaan kummankaan herran toimesta. 6 minuuttia jäljellä, otteluna toista 20. Artuzio hyökkää sinisen paremmalle puolelle, nyt on nopea mies sitten karkumatkalla rajalla. Säteri liimaa, Artuzio selvittää. Siinä on orastava paikka karata jopa kahden maalin karkumatkalla. Ja nyt sitten Artuzio reagoi tähän välittömästi pikkuaikallisa tähän 5.22. Jäljellä ottelun toista erää. Ei ole hirveästi paikkoja ollut kyllä JSL 2-2, mutta paikoista on kyllä tehty maali. Joo, ja selvästikin niin Artuzio heti reagoi siihen asiaan, että homma nyt ei mene hänen haluamallaan tavalla, että rupesi peli kääntymään väärään suuntaan ja aikalisä siihen väliin ja katsotaan mikä vaikutus silloin sitten peli. Vaikutus on sellainen, että kiekko saadaan siihen maalin kulmalle pelattua. Kuitenkin Jessen puolustus on väkevänä paikalla. Filppula oikealla on tällä kertaa krallin vapaana ajaa täysin Miina kentällä, mutta saa kiekko pelattua hyökkäyssä alueen puolelle. Armia! Siellä haetaan Peppu edelleen jälleen paikkaa Granlund irtokiekkoon. Viivalla tilaa. Granlund pyöräyttelee edelleen siellä kulmassa ja nyt mitä pidemmälle mennään. Tietysti ottanut toisen erän loppua, niin tämä pelaa edelleen Jessen laariin nämä sekunnit, mitä pelataan hyökkäysalueella. Maltilla rakennetaan 2 minuuttia. Granlund menettää. Olisi paikka iskeä vastaan nopeasti. 2 miestä on kiekon alla. Granlund ja puskee väkisin sieltä kahden pelaajan välistä. Lammikko maali takaa. Optimistinen heitto. Se menee kuitenkin tällä kertaa omille vähän onnen kantamoisellakin. Ja kiekko rumpuun. Heiskanen ennättää paikalla ensimmäisenä, leikkaa keskelle. Ei lähde vielä vetämään Lammikon paikkaa. Ja kyllä Jessen puolustus. Vaikka siinä orastavaa paikkaa koko ajan rakentuu Artuziolle, niin kyllä Jessel 2-2 puolustaa maltilla. 10 sekuntia erään jäljellä. Vielä kertaa olen valkopaitaan. Ja piskee kiekon häkkiin! Sekuntia ennen erän loppua, nyt on jättimäinen maali! Peli on 3-1 ja JSL 2-2, tämä oli rakennettu maali ja nyt ei ollut onnen kantamoinen. Ei ollut ja armia vei hyvin sivulle ja vei maalivahdin kahville siitä, että peli 3-1, 2 erää pelattu. Aika mielenkiintoinen 3. erä tulee varmasti, että en usko, että Artuzio tulee kovinkaan halvalla tätä peliä vielä myymään, että maalit ei jää tähän kyllä. Joo, se on hyvin todennäköistä. Mustilla tonniseteli näkyy siinä ruudussa hetken aikaa ja keskittyneen näköinen on mies, mutta tässä näkyy kuitenkin se kokemuksen syvä rinta. Eli tästä on puhuttu niin monta kertaa tällä hetkisen aikana. Ilmekkään ei värähde, kun kaveri nakuttelee maalia liukuhihnalta. Joo, ja tää on se kyllä siitä peli, että tässä voi maalia tulla suuntaan, jos toiseen aika nopeeseen tahtiin, että ei välttämättä niinku paremmuudestakaan ihan aina ole kiinni, mutta nyt on kyllä kovat kaverit pelaamassa. Ehdottomasti näin. Olkinuora liimaa kiekon. Minuutti pelattu ottelupäätös erää. JSL 2-2 kahden maalin johdossa. 3-1 lukemin. 3 viimeistä maalia Jessen käsiala. Tärkeä peipiste aloitus. Ja nyt kysymysmerkki kuuluu, kumpi ottaa kiekon tästä aloituksesta. 100-0 aloitusvoitto viivaan Vataselle, joka menettää välittömästi yhdellä yhtä vastaan. Vilppula vastaan Heiskanen. Ja Jesse Ahteri edellä kohti hyökkäysaluetta. Ottaa vähän volttilähtöä vielä keskialueen kautta ja saa kiekon tuottaa sisään. Takapatjaa haetaan. Siinä oli idea jälleen kerran, Säteri saa kuitenkin kiekon liimattua näin aloitus, se ja Artuzion kenttä päätyyn ja pelikatko on nyt tullut pari kappaletta tähän erän alkuun. 2 minuuttia pelattu ja nyt seuraava maali. Nyt voidaan puhua jo ihan suoraan, seuraava maali tulee olemaan jättimäisen kokoinen. Joo, etenkin jos sen maalin tekee Jesse seuraavaksi, että peli menee 4-1, niin sitten varmasti pieni epätoivokin iskee Artuziolle, että 3 maalia on aika nyt paljon. Nyt on paikka, ei jumatsuikka sentään, miten tämä ei mene maaliin! Voi armia, kädet jäätyy ratkaisevalla paikalla. Meneekö ehkä jo paljon pieneen kulmaan, tuossa menee ja tiedä, mutta maalia tuosta ei kuitenkaan tule, nyt mennään jo toiseen päätyyn, aika kovaa höyryä. Rangaistusta ei tästä viheletä, joten Artuzio kiekko kiinni. Lammikko komea maali ja Artuzio tulee peliin takaisin mukaan. Peli on 3-2, komeasti rakennettu maali sinne linjan taakse, syöttö. Ja Juho Lammikko viimeistelee tämän ottelun 5. maali ja se menee Artuzio laariin. Komea osuma ja katsokaa tästä, ei tämä vaikeampaa ole, onpa vaikea peli.
Ei ole vaikea kyllä tuossa tilanteessa. Näkee, että kaveri osaa kyllä maalin tehdä tilanteesta kuin tilanteesta. Vaikka aikaisempi tilanne nyt oli aika varma maalipaikka, mutta jotenkin se nyt onnistuttiin sössimään, mutta eipä Artuzio siitä niin paljon epätoivoa vaipunut. Et seuraava paikka ja kiekko reppuus ja peli 3-2. Joo, vähän tässä on tämmöisiä eki-original-vipoja kyllä tällä hetkellä. Artuzio ottaa kovan riskin viivan päällä. Vatanen on kyllä nahkaista tuo liike Vatasellakin. En pelaa kiekon Palmolle maalin eteen. Puoli metriä ohi maalin. Palmo vielä hakee Vatasen uudelleen. Päästään jopa vetämään. Heiskanen katkaisee. Vatanen toiseen päätyy. Nurmi kiekkoon. Artuzio tulee yli hyökkäys sinisen. Hakee jälleen syöttöä sinne linjan taakse. Tämä Jesse tällä kertaa lukee. Edelleen kuitenkin Jesse tahti puikossa. Peli on 3-2. Nyt Maltilla sitten jälleen jatkopaine. Peli on mahtavaa kyllä Artuziolta. Maalin eteen Nurmi. Puoli tyhjä maali. Ei muuta kuin keskelle suoraan. Siinä on paikka. Siinä on paikka tulla takaisin tasoihin tästä pelistä, mutta ei riitä. Palmu jälleen tulee Jesse vaihtoon kesken. Kiekko hyökkää sinisen paremmalle puolelle. Vatanen nappaa karkin lapselta. Heiskanen ja Artuzio rauhoittaa, joko vaihdetaan tuoretta kentällistä. Kyllä vain uutta tuoretta Lapikasta kentän puolelle. Ja näin tullaan hyvällä rytmillä. Graalundit kentällä. Ei muuta kuin vain seuraava lötöä pussi. Graalund, Vatanen ja Tuzio saa nyt sen pitkän mylläkän aikaa tuonne hyökkää suuntaan, mitä tietysti tämä mies hakeekin. Lammikko keskeltä mukaan. Ja nyt Jesse, nyt on kriittinen hetki. Lehtonen, Graalund, Vatanen, Artuzio pyörittää, joko päästään vetämään. Lehtonen kovalla riskillä alipana miehenä, pitää kiekko hyökkäysalueella. Vatanen, Graalund, ja mikä torjunta olikin nuorelta. Tuttuun paikkaan haetaan, ja patja vilahtaa. 7.40 jäljellä. Nyt oli kova torjunta. Oli, ja rupeaa selkeästi verkko kiristyy nyt. Eikä. Niin. Jai. Ai, kaikki punaiselle. Joppe Armia, peli on 4-2. Ja nyt Artuzio, nyt on kiire. Jesseltä jättimäisen kokoinen maali. Tämä on kivitalon kokoinen maali. Oli melkoinen comeback tuossa. Näytti, että Artuzio pistää verkon kireeksi ja pian niin kuin menee rinnalle jo ohi, mutta eipä mennyt. 6 minuuttia jäljellä, 2 maalin karkomatka Jessel 2-2. Tähän ensimmäiseen peliin PO3 pelataan. Se on kyllä pakko sanoa, että Artuzio on alakerrassa. Maalin edustalla tällaisia läpiajoja ja puolittaisiakin sellaisia. Niitä on tullut tähän peliin 50 kappaletta. 4 kertaa kiekko häkki ja kaikki on tehty maalin edustalla. Joo, ja siinä tietysti, jos antaa kavereille vähän ylivoimahyökkäyksiä, vastahyökkäyksiä ja muuta, ja sitten oma hyökkäyspeli nyt toistaiseksi ainakin on ollut vähän tehotonta. On ne nyt maalit aika helposti kuitenkin saanut tehtyä, mitkä paikat on ollut, mutta vastahyökkäykset tuntuu olevan myrkkyä tässä pelissä. Jessel katkaisee hyökkäysalueella syötä 3,5 minuuttia. Artuzio on kiire, nyt on pakko ottaa riskejä myöskin siellä omassa päädyssä ja rangaistus on tulossa. Ja kyllä tämä ottelu taitaa ratketa tähän, eli nyt sitten ne sulamisia tapan YVn aikana. Rangaistus on tulossa, 2,5 minuuttia kappalua jäljellä. Ja taitavasti pidetään kiekkoa siellä ja Artuzion tuska se näkyy tällä hetkellä. Ja kyllä nyt kokenutkin pelimies, nyt alkaa väpättää kyllä. Kiekko pyörii, Heiskanen rummusta ensimmäisenä vastaan. Toimittaa Jokiharjulle, kunnolla viitta vastaan haetaan ratkaisevaa osumaa tähän ensimmäiseen kamppailuun. Jokiharju, Jesse pyörittää, Artuzio ei pääse millään katkaisemaan tätä myllyä. Nyt ollaan pesukoneessa ja tämä pesuohjelma tarjoilee meille Jessel 2002. 50 sekuntia jää kelloon aikaa. Ja kyllä tämä kakkonen viimeistään ratkaisee tämän ensimmäisen kamppailun kohtalon, ellei alivoimalla Artuzio, joten kahta maalia vaikea nähdä tällaista matikkaa mitenkään. Jessel, nyt ollaan lyöty luu kurkkuun. Joo, siinä oli taas tommonen todistettu se, että mitä se Eki tuossa sanoi aiemmin, että sitä oikeastaan kiekkoa pystyy pitämään hallussa ihan niin paljon kuin haluaa. Ja mitä tuossa nyt mentiin? 1,5 minuuttia, kun Jesse vaan syötteli ja namutteli ja katsoi sitä paikkaa, että mistä se maalintekopaikka saataisiin tehtyä. Ja meni kello kyllä nopeasti 1,5 minuuttia. Juuri näin. Pikku Roger on kaasuus näköjään chatin puolella, mutta tervetuloa vain katsoman puolelle myöskin Ruger. Puoli minuuttia, sen verran pelataan, sen jälkeen lähdetään keskittymään, suunnataan katseita. Tämän ottelusarjan toiseen kappaluun, sinne lähdetään Jessel 2002 johtajassa lukemin 1-0. Aika vakuuttava esitys tähän ensimmäiseen kamppailuun. Artuzion ase, että on aika vahvasti syöty, mutta se, että tietysti kokenut kaveri tulee vielä maalin päähän. Mistä tämä paikka tulee? Se tulee aivan kuin salama kirkkaalta taivalta ja alivoimalla kaventaa pelin, ei voi olla totta. Iiro, mitä?
kyllä se näyttää toi Granlundin olevan se kaveri, että sille kun saa kiekkoa pelattua tuohon oikeaan sektoriin, niin se pystyy sillä vedolla sen maalin tekemään aika vaivattoman näköisesti. Kyllä vain, no niin, nyt tulee se paikka, josta tämä ottanut sitten viimein ratkeaa, mutta saatiinhan me tästä näköjään maalipeli vielä aikaa. 5-3 ja tästä ei kyllä Tutsio enää nouse, mutta aikamoinen pieni sormenosoitus myöskin sinne Jessealla suuntaan, että nukahduksia ei kannata tällaista kaveria vastaan kyllä tapahtua omassa päädyssä, muuten saattaa häkki heilahtaa niin kuin nytkin heilahti. Ja naukahti. Lammikon kautta vielä yksi paikka on tulossa ja tulee myöskin maalina. No niin, 5 sekuntia, Iiro. Aloitus voitto. Siitä kaikki ukot kannelle ja vielä yksi paikka. Joo, kyllä siinä maalin kerkeä tekemään vielä tuossa ajassa. Et nyt tää on jännä tilanne. On tää kyllä melkoinen loppu tähän peliin. 5-5 vastaan siis pelataan. Ja tärkeä aloitusvoitto tähän ottanut loppuun vielä Jessel 2-2 ja Tutsiolle tässä vaiheessa riittää. 5-4 lukemat tauluun ensimmäisestä ottelusta ja näitä ottelusarja on seuraavassa kamppailussa katkolle Jessel 2-2. Tässä nähtiin myöskin vuoristorataa. Jessel todella tehokas paikoistaan, mutta se edelleenkin korostaa kyllä vähän sitä, että nyt tavallaan Artuzio, millä tavalla pitää reagoida nimenomaan oman pään puolustuspelissä, niin kyllä siellä yllättävän paljon niitä paikkoja kuitenkin sitten loppujen lopuksi aukesi. Ja nimenomaan tuollaisia 1000 taalapaikkoja. Joo, ja se, että en usko, että Jessel myöskään jättää käyttämättä tuommoisia paikkoja, miten tuo puolustuspelaaminen menee tällä hetkellä. Et tuntuu, että Artuzio on vähän semmoinen, että hän yrittää sitä peliä viedä ja hallita ja muutenkin. Ja sitten Jessel on tässä nyt se vastahyökkäysjoukkue, joka sitten hakee niitä vähän helpompia maaleja. Ja ensimmäinen peli näytti siltä, että se vastahyökkäystaktiikka niin ainakin toimi. Kyllä vain. Näin ensimmäinen kamppailu on siis pelattu. Ja ratkaisu on se, että Jessel 2002 pokkaa itselleen ottelupallon tuohon ottelusarjaan. Ja tietyllä tavalla kuitenkin, vaikka tasokkaista pelimiehistä on kysymys, niin Jessel 2002, mitä miehiä siellä nyt on jäänyt tavallaan miehen jalkoihin noissa pudotuspeleissä? Jamal the Man voitettiin lukemin 2-0, erittäin kova päänahka sieltä. Vattu jäänyt 2-0 kaverin jalkoihin, Venux voitettu, mitäs muita, Injulia, mutta matkan varrella kuitenkin Kifumaisteri 2-1 lukemin laulukuoroon. Että tavallaan siellä kuitenkin löytyy sitä potentiaalia haastaa valtakunnan kärkipelaajat myöskin pleikkarin puolella. Paljon pelejä on kuitenkin pelattu tuossa bracketin aikana ja ei siellä montaa peliä ole kuitenkaan dropattu. Ei ole, että näyttää 2-0 menneen itse asiassa. Kaikki melkein kaikki. Nyt Kifumaisteri otti yhden, mutta siinäpä se oikeastaan on. Kyllä, että se oli se ensimmäinen, taisi olla round 128, mitä silloin pelattiin. Silloin varmaan vähän haettiin koneeseen vähän kierroksia, ja sen jälkeen on menty kyllä Jessellä osalta niin aika voittomerkkisesti, ja ei ole vieläkään tullut sen jälkeen toista tappiota. Ilmille kertaalleen tämän ottelun maaleja, mitä tarjoillaan replojen kautta. Jotenkin tuo Granlundin leftin pelaajana pääsi, samalle miehelle asetellaan kuitenkin paikkaa. Molemmat joukkueet, molemmat pelaajat pyrkii hakemaan nimenomaan juuri tuon näköisiä paikkoja Mikke Granlundille. Pääsee tuohon maalin kulmalle muutaman metrin päähän maalista ja aina se taka-alakulma tuntuu olevan se, mihin Mikke pistää kiekon 10x10. Joo, se tuntuu olevan nyt se maalintekotaktiikka, että mitä pelaajat hakee ja tietysti jos siellä Ekin sanojen mukaan vaan se muutama kaveri on, ketkä on vähän korkeammalla overallilla, niin ne on ne kaverit varmaan sitten, kenen ratkaisuilla haetaan pelin voittoa. Artuzio pakkovoiton edessä. Nyt on pakko pystyä sitten tämä kamppailu hoitamaan ja myöskin seuraava, mikäli aikoo paikan maajoukkue paidassa itselleen ottaa Ekin kaverina. Ensimmäistä maalipaikkaa rakentaa kuitenkin Jessel 2002 lättyä maalille, joka ei kuitenkaan tällä kertaa perille mene. Postimerkki puuttuu omiin, joten nyt kääntää pelisuutta Artuzio. 3-2 vastaan iskee kuitenkin nopeasti jälleen. Ja taas tullaan syöttö keskelle, joka Artuzio katkoo. Erittäin tärkeä sellainen. Lammikko oikealla kaistalla nousee tie pystyy Jokiharju. Jesse rauhoittaa, vaihtaa seuraavaa kentällistä tuonne hyökkäys suuntaan. Jokiharju edelleen tiukasti lätyssä kiinni. Me yli punaviivan päästään, lahjoittaa kiekon Artuziolle. Heiskanen riistää takaisin. Ja kyttäilevä alku tähän peliin saadaan. Kumpikaan pelaajien riskejä ottaa palmuun. Hyökkäys päättyy. Pääseekö vielä kiekkoon kiinni? Kyllä vain. Erikoisen popun kautta. Vähän meinaa tulee onnekkaasti, mutta tulee kuitenkin. Granlund tönäisee miehenä tällä kertaa kiekosta irti. Ja näin Artuzio kulmassa kiekon kanssa. Ja tuoneet miehet kaukaloon. Ja katsotaan minne päin lähdetään ja kuinka nopeasti. Vatanen oikealla täysin vapaana nurmi, joten kiekko pelataan sinne, mutta seisoville jaloille ei päästä hyökkäysalueelle. Nyt päästään rajalla, me heittää keskustaan, pokka katkoomme ja toimitus ainoastaan punaviivalle. Lehtonen määrämittainen pitkään siitä ei tule, mutta tulee Artuzio paitsio.
13.46 jäljellä ottanut avauserää. Tällainen pätkä mennään ennen pelikatkoja. 6:14 pelattu. 0-0 ja kuitenkin, vaikka avausmaali ei paljon ratkaise, niin se on mukava, missä avausmaali tehdään aina näissä. Kamppailusarmia! Mikset vedä suoraan? Siinä rakentuu aika vaivattoman näköisesti jälleen paikka sinne maalin eteen. Tästä puhuttiin aikaisemmin. Artuzio, mistä nämä väärät löytyy Artuzion alakerrassa? En tiedä, se on varmaan joku oikea liikesuunta, mikä tuossa Jessen pelissä on, ja se avaa ne tyhjät paikat. Et varmaan ne pottipakit sitten ei osaa mennä oikeaan paikkaan tai jotain aina kummallista. Aina pottien vika. No niin, kyllä, mutta kyllä. Nyt tarjotaan Artulle paikkaa sitten. 2 minuutin ylivoima. Rangaistuksia. Molemmat herrat ottanut sadan aikana yhden kappaleen. Alivoimalla kuitenkin Artuzio teki tuossa aikaisemmin sen yhden maalin nyt armian kautta. Takatolpalle Kralund, 0-3. Kiekko ei tuosta maaliin saakka mene, joten tästä lätyn nappaa itselleen JSL 2-2. Alivoimalla lähtee Kralundilla haastamaan. Minuutin rangaistusta jäljellä. Kralund kiekko rummun kautta maalin taustalle ja sen jälkeen pilkkikilpailu alkaa, jonka voittaa Artuzio. Kiire tulee, jos meinaa ylivoimalla vielä maalin tehdä. Nopeasti kiekko avain sisään alueelle. Lammikko jarrut päälle, hyökkää sinisen jälkeen. Kohassa paikkaa. Siinä oli kyllä potentiaalia. Grandinille polkee jopa karkuun. Ei saa kiekkoa kyytiin. Näin tulee Artuzio jälleen. Mikke riistää kiekon ja Jesse alla. Toimittaa se keskialueelle. Tämän yhden aikana ei saa Artuzio mitään aikaan. Joten 0-0 lukemat vieläkin sitkeästi taululla. 10 minuuttia pelattu. Joten ensimmäinen puolikas avaus erästä nollataan. Kumpikaan ei maalia tee. Ja pitkälle mennään. Kyläinen ensimmäistä osumaa Aaltonen, JSL tulee jälleen oikea laitaa ja nyt olisi potentiaali pitkään myllyyn. Aaltonen, riittääkö maltti etsiä sitä paikkaa? Maalin takaa toimistosta omat mukaan. Palmu kääntää jo osittain siihen maalin kulmalle. Painetta tulee. Vatanen, viivassa on tilaa. Vatanen leipoo kulmassa edelleenkin ja JSL nyt on pitkä mylläkkä tulossa. Vatanen ja sitten harhaillaan kiekko suoraan. Siinä on näitä paikkoja, mitkä pitäisi pystyä hyödyntämään hakemaan maltilla paikkaa. Ei riitä sipuli. Ei, ja siinä on tietysti se, että mukava sitten tuo hyökkäyspäädys, että kiekkoa pelataan, että silloinhan nyt ei ainakaan niin omiin pitäisi kovin nopeasti soida. Siinä oli lähellä, Petrus Palmu pääsee mälläämään loistavalta paikalta P-pisteen ulkokaarelta, mälaukaus lähtee väkevästi, mutta säteri pelastaa Artuzion 0-0 taululla. 5.55 avaus erää jäljellä, ja sitten mennään. Tärkeä aloitusvoitto. Kiekko pelataan siitä viivaan. Jokiharju pyöräyttää tilaa itselleen. Artuzio tiivistää keskustaa samaan aikaan. Jokiharju edelleenkin kiekossa. Heiskanen pieni pakki. Jokiharju vapaana. Heiskanen ja pääsee sieltä laukomaan. Toimitus kohti takatolppaa, mutta. Säteri ei irtopaloja tällä kertaa anna. Artuzio selvittää tilanteen omalla puolustusalueella ja jälleen tuttuun tyyliin painetaan sieltä aikalisen tauluun. 4.35 jäljellä ottanut avaus erää. Aloitukset tasan 2-2 ja nyt on tärkeä P-piste aloitus jälleen. Äsken JSL, erittäin tärkeä aloitusvoitto hyökkäyspäädys. Joo, ja aika nopeasti niin Artuzio nyt reagoi tilanteisiin ja ottaa aikalisen ja kaiken näköisesti, että ei nyt ihan niin läpihuuto jutulta vaikuta tämä homma. Tärkeä blokki Artuziolta, hyvin pelattu tuo nimenomaan noppaviitosen keskusta Kralunde ja tulee väkisin koko orkesterin läpi. Artuzio, nyt rakennetaan Kralundien paikka. Ruoska viuhahtaa tällä kertaa kuitenkin. JSL tämä selvittää, Olkinuora hoitaa. Seuraava kentällistä vaihdetaan saman tien askiin. Armia lahjoittaa kiekon takaisin Artuziolle. Lammikko nyt joutuu JSL puolustuskannalle pitkän pyörityksen jälkeen. Filppulan kautta JSL uudelleen kiekko hallintaa kiinni. Heiskanen. Jarrut päällä ja pikku pyöräytys omalla alueella. Armia jää pitämään painetta, mutta me keskialueen puolelle tullaan myöskin yli hyökkäys sinisen, vai tullaanko sittenkään? Aika pitkään joudutaan leipomaan siellä hyökkäys sinisen päälle, ja kyllähän tietysti mitä pidempään tuo kestää, sitä epätodennäköisempää on päästä tuosta yli. Joo, itse asiassa aika mielenkiintoinen tilastofakta löytyy tuolla PlayStation 1-1 turnauksesta, mikä on tällä hetkellä menossa, niin silloin nämä kaverit on kohdannut yhdessä matsissa, ja Jesse voitti sen matsin 5-0, tai Artuzio on vähän niin kuin nyt varmaan semmoinen fiilis, että Jesse saattaa olla vähän niinku edellä. Onko pieni nemesis? Onko päässyt pään sisään? Voi olla. Siltä vähän vaikuttaa. Joo, avauserä. Se on loppujen lopuksi. Se on hyvä erä Jesseltä. Se on hyvä erä Artuzilta. Kumpikaan ei maalia tästä kuitenkaan onnistu tekemään, joten tasakyykkää mennään 0-0 lukemissa. Ja mitä pidemmälle mennään maalittomassa tilanteessa, niin sitä tietysti enemmän korostuu myöskin ottanut ensimmäinen maali. Seuraava aloitus keskiympyrästä.
Ottelusarja siis 1-0 jessel2002. Korostan vielä sen verran, PU3 pelataan, 2 voittoa vaaditaan maajoukkue paikkaan, jonka itselleen Xboxin puolella jo tosiaan Tammenpää pokkasi itselleen hetkeä aikaisemmin. Artuzio tärkeä katko keskialueella, onnekas pomppu Kralundille, joka menettää saman tien Heiskaselle. Heiskanen maalin takaa, voltti lähdöllä uutta vauhtia, nyt on laidalla vapana armia, ei kuitenkaan pääse täyteen vauhtiin. Jarrut päällä, sen jälkeen Filppula, ylihyökkäys sinisen, nyt rakentuu se nopea maalipaikka, hyvä blokki, Artuziolta katkaisee syötön, mutta irtopala pääsee Jesse kulmasta kiinni, Kralund kääntää tilaa, veto lähtee! Näissä on aina Iira se pieni toivon kipinä, että se menee maaliin, todella laadukas laukaus hyvältä paikalta, nää pitää pystyä pelaamaan pois molempien seppien aina kun on Kralund kyseessä. Kyllä se nyt tuntuu olevan se kuvio mitä haetaan, että tohon B-pisteen kulmaa haetaan Granulin vetopaikka ja siitä jotenkin vielä yllättävän usein se on ollut se alanurkka, mikä siitä on. Nyt vähän nousi ehkä se kiekko ja maalivahti sai vähän varusteet väliin. Alus keskialueelta. Reilu 4 minuuttia mentuottelu toista erää. 0-0. On tiukkaa jatsia, kyllä täytyy sanoa. Aloitusvoitto Artuziolle. Vilppula ajelee suoraan päin seinää. Palmu. Jesseällä vuoro tulla toiseen aaltoon Jokiharju, Vatanen mukaan hyökkäykseen ja kääntää itsensä hyökkäysalueelle, on hätäinen laukaus päin ensimmäistä miestä, nyt on Artuziolla paikka iskeä nopeasti, Jokiharju vasemmalla painaa Nurmi ja päämärkänä tullaan hyökkäysalueelle, väkevästi tullaan väkisin sieltä esiin, Nurmi kiertää maalin, kääntää Filppulalle, miten tosta ei naulaa! En tiedä, siinä oli nyt oikeastaan niin kuin ensimmäinen tuommoinen tuhannen taalan paikka, minkä Artuzio pelasi ja jotenkin se vaan sai ne kiekon pelattu maalivahdin varusteisiin. Aivan älytöntä, miten tästä ei tule maalia. Lammikko Jessel selviää käsittämättömällä tavalla. Heiskanen rajalla ja onko se perinteinen, että kun itse teet, niin kaveri tulee ja näyttää, miten niitä maaleja tehdään. Lehtonen, Artuzio tulee jälleen. Armio menettää keskialueella. Molemmat pelaajat käyttävät erittäin paljon aktiivisesti mailaa puolustuspelaamisessa. Se tuottaa myöskin tuloksen. Innalako sieltä löytyy? No niin. Innala tulee vasenta laittaa sisään. Menettää kiekon Artuzio jälleen. Jälleen väkevä, aktiivinen paine omalla alueella tuottaa kiekkoriiston. Ollaan muuten Iiro puolimatkan Grovissa, kummallakaan ei onnistumista, hyökkäys päätyy tiivistä puolustusta molemmilta herroilta. Ja nyt se yksi nukahdus voi oikeasti ratkoa isoja juttuja. Joo, 0-0 ja oikeastaan nyt Artut siellä on ollut vähän paremmat paikat mun mielestä tähän peliin. Tai toi viimeinen paikka oli ensimmäinen semmoinen todellinen maalipaikka. Jesse siellä on kyllä päässyt vetelemään. Ai. Siinä on paikka palmuun, he eivät syöttämään takaa tolpalle, joten kiekko toimistoon, mitä tekee Pikku Väkkänen, syöttää siihen maali kolmalle. Palmu vielä irtopalaan, Artuzio puolustaa tiiviisti ja blokkaa laukauksia kovalla prosentilla. Palmu, toimittaako maalille? Ei, Lehtonen ruuvaa keskelle, ei pääse vielä vetämään, eikä pääse myöskään syöttämään pakkia. Lehtonen vieläkin, ja nyt on Jessellä etsikko aika sitten. Nyt on se momentum, ja jälleen pitkää myllyä erään loppuun. Lehtonen kiekossa, pakki pokalle, ja pokka pyöräyttää tilaa itselleen. Artuzio puolustaa erittäin tiivisti keskustaa, kun pokka pyörittelee itselleen paikkaa sieltä kulmaa. Kääntä keskelle ja ei vieläkään veto lähde. Ja vieläkin Jessel pitkää myllyä hyökkäysalueella. Petrus Palmuu. Ja uutta pakkia vaihdetaan lennosta vaihtoaitiosta. Palmuu. Ja nyt ei Artuzio pääse millään kiekkoon kiinni. Ei tarvitse päästäkään tietysti. Nyt ei kannata lähteä hökälöimään millään tavalla. Jesse pyörittää Vatanen. Ja Vatasella on paikkaa, jonka Artuzio katkaisee. Aivan huikeaa taistelua molemmilta kekkeruuseilta ja kiekko keskelle, joka Artuzio nappaa Mäenalasella. Palmu. Mäenalainen, vieläkö riittää potkua? Palmu! Arttu Mustila on nämä Artut komia seppiä! Siinä oli, en tiedä kuinka monta minuuttia pelattiin siellä Artuzion päädyssä. Jesse piti kiekkoa. Etti paikkaa, yksi harhasyöttö ja vasta hyökkäys ja peli on 1-0 Artuziolle. Jotenkin tuntuu, että ei se vaan se kiekon pitäminen ja pyöritteleminen, niin se ei ole vaan voitoa vain. Iso maali tähän ottanut toisen erän loppuun. Mikä on Jessen vastaus? Kiekon menetys hyökkäysalueella, rajalla Vatanen, Filppula vai korjaa rajalla vasemmalta kaistalta mukaan. Ja vieläkö Artuzio rankaisee kertaalleen tähän erän loppuun? Ei, 1,5 minuuttia aikaa. Nopea hyökkäykseen on Jessellä vielä eväät. Nyt pitää päästä nopeasti hyökkäysalueen puolelle. Ja tie on kyllä noussut pystyyn. Keskialueen trappi on hyvä, sen yli tullaan siltikin. Kralund heittää lätyn maalille.
Näissä on iso riski aina, että se jostain kimmahtaa maaliin, mutta tällä kertaa Säteri hoitaa, sekunti on erään jäljellä, ja tästä ei kyllä todennäköisesti maalia enää kyllä, ei tästä enää Jesse maalia tee, mutta on tämä kyllä käsittämätön peli vielä, se paikka tulee heti kun pääsee sanomaan ääneen, mutta kyllä nämä sekunnit valuvat kellosta nollaan, 1-0 kahden erän jälkeen, on tiukassa! On tiukassa, ja tässä on nyt oikeastaan niin kuin vähän peli painopiste kääntynyt päälailleen siitä ensimmäisestä, että ensimmäisessä pelissä oikeastaan se oli Artuzio, ketä sitä kiekkoa piti hallussaan painosti ja yritti etsiä paikkaa, ja nyt taas Jesse on ollut se kiekollisempi kaveri, että hakenut paikkaa ja pyörittänyt ja ollut niin kuin se dominoiva osapuoli, mutta niin vaan, peli on 1-0 Artuzio tällä hetkellä. Ja nyt tietysti, nyt kun mennään ottanut päätöserään, Artuzio johtaa 1-0 niitä pitkiä hyökkäyksiä, niitä ei saa Artuzion tasoisen pelimiehelle antaa isossa kaukalossa. Sen tietää kaikki, että sen jälkeen alkaa tulemaan sitten niin sanottua vapinaa, ja armeijan kautta lähdetään heti, sitä pyrkii tietysti pitkää hyökkäystä saamaan. Erittäin hyvä puolustus kuitenkin Jessel 2002. Kiekko maalin takaa liikkeelle, voltti lähdöllä. Avaus jää tekemättä, Heiskanen pakkipakilla mukana, vasemmalla painaa Kralund, kiekko pelataan hänelle välittömästi, Jessel tulee yli hyökkää sinisen niin, että heilahtaa Kralund maalin takana, näistä on tietysti aina usein niitä paikkoja syntynyt, siihen maalikulmalle tuttuu paikkaa Joppe Armialle, Kralund tiukasti pysyy Jesse kiekossa kiinni ja kyllä tietysti kiekon hallinta on ollut aivan täysin valkopaidoilla, Kralund hakee Armian, siinä on orastavaa tonttia, lammikko katkoo, Vatanen Armiaa ja miinaan, painaa silti siitä läpi, Armia hyökkäys alueelle, hakee keskeltä Heiskasta ja Jessel, molemmat herrat puolustavat tällä hetkellä hyvin. Joo, ja tuossa oli oikeastaan sitten sieltä maalin takaa, kun pelataan tuohon maalin kulmalle sitä paikkaa, niin aika hyvin Artuzio haistoi sen ja puolusti sen pois. Että puolustaako tämän enää? Kyllä puolustaa, Vataselta elintärkeä katko Artuzio kannalta, Heiskanen, Filppula, sinipaidat jälleen liikkeelle, Nurmi oikealta laidalta mukaan, ja nyt tulee se paikka sitten Filppulalle, joka ei maalia tästä tee. Artuziolla paikka kannata kahden maalin karku matkalle, sitä ei kuitenkaan tällä kertaa kokenut pelimies käytä hyödykseen. Tärkeä puolustus kuitenkin omaa päätyy, Vatanen liikkeelle Rajala, sama kenttä jatkaa edelleen jäällä. Rajala painaa hyökkäysalueelle, painaa väkevästi, kiertää maalia. Löytyykö syöttöpaikkaa? Kyllä löytyy, Filppula 2-0, Artuzio. Nyt alkaa kokemus puhumaan. Nyt alkaa kokemus puhumaan. Kaksi maalia on jo eroa. Joo, siinä oli aika rauhassa sai noustettua maalin takaa tuohon keskustaan ja etsii sitä syöttöpaikkaa ja Sieltä löytyy aika mukava syöttöpaikka ja ihan tyhjä maali oli sen jälkeen pistää kiekko reppuun. En tiedä, mihin oli puolustajat kadonnut tällä kertaa. Niin, samalta paikalta käytännössä kaksi maalia. Tuosta keskeltä B-pisteiden välistä ja aina sinne alakulmaan. Kyllä. Se tuntuu olevan se alakulma. Näkyy toimiva. Ja nyt on sitten seuraava takapatjan paikka. Ja tietysti jos kolmannen maali tästä Artuzio vielä tekee, niin se on sitten hyvä yötä ja keskittyminen ottelussa kolmanteen kamppailuun. 10 minuuttia aikaa on Jessellä kahden maalin tekemiseen, mikäli jatkoille halutaan. Eväät siihen kuitenkin tällä herralla on, niin kuin ollaan nähty, pitkiä pyörityksiä Artuzio päädyssä ainoa. Tietysti, että maalipaikkoilla on äärimmäisen vaikea päästä näitä tasokasta pelimiestä vastaan. Valtteri Filppula hakee takatolpalle Kralund. Ja loistava maali. Peli on 2-1. Valle Filppula löytyy etukulmalta ja tällä kertaa haetaan se nopea ratkaisu. Ei jäädä hieromaan. Tähän ei Artuzio ennätä enää mukaan. Ei, siinä lähti pakit vähän juoksemaan sinne maalin taakse, kun se irtokiekko siitä ensimmäisen vedon jälkeen tuli. Ja siellä oli jopa kaksi kaveria Jessellä siinä tyhjän maalin kulmalla lyömässä kiekkoa reppuun. Tulee kuitenkin jälleen Artuzio laukaossa ja pakin varusteiden kautta. Se lähtee muikkuverkkoihin. Ja peli vihelletään poikki-aloitus jää luonnollisestikin valkopaitaisen Jesse-Jällän päätyyn. Tärkeä P-pisteen aloitus. Maalin peli saatiin leivottua tästäkin 8.51 jäljellä. Mitään ei ole vielä ratkottu. Ottelusarjaa johtaa siis Jesse-Jällä 2-1-0, kun toista peliä siis mennään. Petrus Palmu. Jesse liikkeelle omasta päädystä. Hakeeko vielä syötön laitaa? Kyllä vain Aaltonen löytyy sieltä ja alueelle tullaan taas niin, että heilahtaa. Ja kulmaväännöksi menee. Se vääntö loppuu ennen kuin ennättää kunnolla edes alkaa. Joppe Armia liikkeelle vasemmalta laidalta ja tulee yli hyökkää sinisen jälleen. Nyt tullaan luvattoman helposti, mutta nopea tärkeä katko Jokiharjulta. Ja Jokiharju lähtee rohkeasti kahden pakin välistä ja pääsee sisään alueelle. Jokiharju, Jesse pyörittää ja tuttu on paikka hakee vanhan aikaisella. Kiekko jää siihen maalin eteen vielä pomppimaan, mutta ei riitä millään. Heiskanen katkoo keskialueella.
Ei pääse Artuzio hyökkäämään ja Jesse, ja nyt on raatteet ja taistelu meneillään. Veto, jonka säteri torjuu kulmaa. 5 minuuttia aikaa ja nyt on kirivainen löyty silmä. Joo, siinä on aika kovaa paikkaa, kun Jesse nyt saa aikaiseksi, että aika pienet on marginaalit tällä hetkellä, että onko peli tasan vai johtaako Artuzio. Uhujakka, 3,5 minuuttia. Jotenkin tuntuu siltä, että maalit eivät ole vielä tässä. Lammikko, Jesse oli jälleen sisään. Ai että, kun taitavasti pyöräyttää lammikolla itselleen tilaa, hakee sitä syöttöpaikkaa takatolpalle. Sitä ei tule. Heiskanen antaa painetta, lähtee hökälöimään, menettää sen momentumin. Heiskanen pääsee vielä tontille siitä huolimatta. Lammikko pyöräyttää puolittaisen paikan itselleen, mutta ristipuolelta laukaus tietysti on aika optimistinen, jos sitä lähdetään yrittämään, eikä sitä myöskään yritetään rajalla kautta. 1,5 minuuttia aikaa. Artuzio, seuraava maali, minne päin se tulee? Tulee olemaan iso maali, jos sitä ylipäätään edes tulee. Lehtonen, Nurmia, pitkää hyökkäystä Artuzio kulmaan, joka on täysin tyhjänä. Vielä annetaan köyttä, minuutti aikaa. Joo, siinä yritti pelata pitkää hyökkäystä Artuzio ja pisti kiekkoa tyhjää tilaa, mutta eihän siellä ollut yhtään ketään. Se oli kirjaimellisesti tyhjä tila. Kyllä. No niin, nyt on aihiota. Väkevästi pysyy Artuzio kiekossa. Aaltonen tyhjästä paikasta löytyy tällä kertaa omia pelaajia. Kiekko maalin taakse Mäenalaselle ja nyt pitää sitten myöskin riskejä ottaa myös Jesse Allan kiekkoriisto. Löytyykö vapaita miehiä? Pilppula aivan seisovilla jaloilla omalla sinisellä. Menettää saman tien Aaltoselle ja Artuzio kääntää Vatanen. Mäenalainen keskellä painaa Aaltonen, mutta tilanne on paitsio, joten hyökkäysalue joutuu tästä Artuzio purkamaan. Tietysti paitsio viheliskään ei mikään paha ole tässä vaiheessa. 15 sekuntia Kralund. Nyt tullaan nopeasti ja tärkeä katko Lehtosella. Lehtonen, kun tämä homma pelastaa Artuziolle? Kyllä vain! 10 sekuntia nyt riittävän nosto keskialueen puolelle. Lehtonen, Aaltonen ja kyllä se vain niin on. Me mennään game numero 3. Ja Mino Aaltonen tämän ottelun viimeinen maali, se tulee Artuzion laariin, se on pelkkää kosmetiikkaa, mutta se on maali kuitenkin ja kyllä on kaksi todella, todella äärettömän tasaista seppää vastakkain ja me saadaan se kruunu tähän ottelusarjaan, game kolmonen. Joo, ainahan se ratkaiseva matsi ottelusarjassa, niin se on aina mielenkiintoinen ja mukava nähdä. Et muistaakseni viime vuonna, kun pelattiin näitä samoja pelejä, niin Vattu ja olisikin Jerska ollut silloin, niin meni game kolmoseen ja jopa jatkoajalle. Et ehkä mennään tänäänkin vielä. Hyökkäysalue aika, Iiro, otetaan siitä kiinni. 14,5 minuuttia versus 5,19. Joo, siinä oli aika pitkä pätkä siinä. En muista mikä erä, taisi olla toinen erä, niin siinä varmaan 10 minuuttia piti putkeen Jesse kiekkoon ja sen jälkeen taisi olla just se tulla se yksi maali siitä, että pääsi Artuzio vasta hyökkäykseen ja teki maali. Joo, en tiedä. Nyt jos pitäisi veikata ottelusarjan voittajaa, niin vaikea lyödä eurojaan kummallekaan sepälle. Sen verran tasaista on tuo vääntö ollut. Pelin tahtipuikko kuitenkin isossa kuvassa oli myöskin Kein kakkosessa. Se oli SL 2002. Artuzion puolustus. Se oli kyllä kivenkuva, pakko on sanoa pitkään myllyjä omassa päädyssä, mutta ei missään vaiheessa ei lähdetty höntyilemään, ei lähdetty tavallaan ottaa ylimääräisiä riskejä, keskitytään vaan siihen, että ne syöttöpaikat nimenomaan sille parhaille sektoreille, niitä pystyttiin katkoon todella isolla prosentilla. Joo, se oli oikeastaan niin kuin aika päinvastainen asetelma siihen ensimmäiseen matsiin. Kyllä. Että siinähän niin kuin pääsi aika helposti Jessel maalipaikoille ja oli paljon tilaa ja vastahyökkäykset päättyi aina niin kuin laadukkaaseen maalipaikkaan lähestulkoon. Ja toinen peli, niin niitä laadukkaita maalipaikkoja Jessellä niin oli huomattavasti vähemmän. Mun mielestä Artuziokaan niin ei silläkään niin hirveästi niitä hyviä maalipaikkeja ollut, eikä niinku tuhlaillut missään nimessä. Et nyt oli todella pienten marginaalien matsi. Niin ja todennäköisesti viimeinen kamppailu tulee olemaan myöskin pienten marginaalien ottelu, kun lähdetään kohta puoleen ratkaisemaan maajoukkuepaikkaa. Se on kuitenkin ihan selkeä, että kaksi parasta pleikkaripelaajaa tässä turnauksessa on kyllä tällä hetkellä vastakkain. Ja tietyllä tavalla, kun miettii tarinaa tähän turnaukseen, miettii tarinaa finaalisarjaan, niin tämä on ihan oikein, että mitataan poikien mentaalipuolta game kolmosessa. Kummalla kestää ylipäätään kasetti, tuleeko virheitä, tuleeko läpiajoja, timer-paikkoja. Se on nyt, mikä tulee ratkaisemaan oikeasti, koska jos jommalla kummalla alkaa niin sanotusti siihen ohjain hikoamaan, niin siis kylmästi käy aika nopeasti. Joo. Joo, ja se, että Artuziohan nyt on näissä sopissa keitetty aika monta kertaa aikaisemminkin jo, ja on mestaruuksia voittanut ja on ollut finaaleissa ja muualla, niin en usko ainakaan, että hänellä tulee ensimmäiseksi olemaan tämä Gen 3 mitenkään niin kuin uusi tilanne. Toisaalta Jesse mun mielestäni ei missään finaaleissa nyt ole paljon esiintynyt aikaisemmin, että nyt on mahdollisuus ottaa se iso voitto.
Niin, uusi mies ainakin meikäläisen papereissa, jessel2002, mutta ei ole kyllä säikähtänyt sitä, että joutuu kuitenkin haasteena tämmöiseen ottelusarjaan ja on kyllä pistänyt Artuzion koville. Ensimmäinen ottelu siis jessel2002, toinen kamppailu Artuzion nimiin, joten näin ollen sitten game 3 ja Artuzio tseppaa siinä itseään, psyykkaa itseään tähän ratkaisevaan peliin. Kumpi ottaa tahtipuikon? Kumpi tekee ensimmäisen maalin? Artuzio ensimmäistä paikkaa rakentaa! Maalin edustalla tyhjä maali odottaa! Ja nyt korostuu sitten nimenomaan nämä puolustukset. Saadaanko hyökkäjä maila pelattua pois? Sen Jesse toimittaa lättyä toiselle maalille. Ja alkaa aika dramaattisesti tämä ensimmäinen erä tässä kolmannessa kamppailussa. Molemmille maaleille laadukkaat paikat. Joo, siinä näytti molemmat heti hakevan maaliin heti alkuun. Että vähän vedettiin ja muuta. Että ei lähdettykään sitä pyöritystä hakemaan heti alkuun. Että ui, ja Granlund tekee. Granlund tekee jälleen, Artuzio 1-0 johtoon heti ottelun ensimmäisillä alkutahdeilla. Tärkeä avausmaali tähän ratkaisevaan peliin. Ja nyt tietysti SCL2-2 alta vastaan ja vastaan ennakkosuosikki. Ja ennakkosuosikki läväyttää kiekon jo nyt reppuun. Onko kokemus sittenkin tänään kova? Eki hoiti oman leiviskänsä Artuzio 1-0 johtoon ratkaisevassa kolmannessa kamppailussa. Nyt tietysti, nyt Jesse, kaikki on lyötävä peli. Kyllä, kyllä. Ja nyt oli oikeastaan tommonen maali, mitä tässä nyt ollaan nähty. Granlund, tuleeko lisää heti? No ei, lähellä käydään. Aivan tyhjä maali odottaa jälleen. Nyt ehkä Jesseltä pientä vapinaa siellä omassa päädyssä. Ja nyt tietysti panikoitiin, ei ole minkäännäköistä varaa. Jälleen paineesta Artuzio väkevästi. Ei saa kiekkoa itselleen. Jokiharju, Filppula. Ja Jesse tietysti täytyy luottaa siihen omaan tekemiseen, omaan pelaamiseen, kun Armia polkee ja puolittaa sieltä karkoon. Armia paikkaa! Tärkeä pelastus. Jesse selviää tästä. Armia uudelleen kiekkoon. Vatanen Artuziolta kiekkoon. Viivassa on tilaa. Vatanen ei sinne pelaa. Nyt pelaa. Heiskanen vippaa kulmaan Joppe Armialle. Armia hakee syöttötonttia. Sitä ei vielä tule. Kääntää itselleen paikkaa sinne maalin taustalla, mutta Heiskanen katkoon. Ei pääse Jesse kiekkoon kiinni. Filppulaama ohittaa ensimmäisen pelaajan. Tulee yli punaviivan. Heittääkö päätyyn? Ei. Mennään väkisin yli hyökkäys sinisen Vatanen. Ja Jesseltä hyvänäköinen orastava hyökkäys. Ja jälleen haetaanko sitä paikkaa maltilla pitkän myllyn kautta. Artuzio paineistaa rohkeasti, mutta se tuottaa myöskin tulosta. Näin nopeasti kääntyy pelisuunta Filppulan kautta. Artuzio puolittainen 3-2. Filppula hakee oman ratkaisun. Jalkinuora seisoo päällä siellä maalin edustalla. Jesse selviää kuin ihmeen kaupalla. Nyt nähdään kyllä tämän päivän paras Artuzio, että nyt tapahtuu ja sattuu kyllä siellä Jessellä päädys, että paikkaa toisen perään. Leikki on lopetettu, Vatanen laukaus ohi maali, siinä on seuraava loistotontti tulossa Artuziolle, mutta kiekko ei maalin saakka mene. Jesse selviää, miten selviää, mutta selviää kuitenkin, mutta nyt on kirjaimellisesti selviytymistaistelu meneillään Jessellä, kun Artuzio on ottanut tahti poikaan altaiselle kiekkomaalille. Ja siinä on pieni muistutus myöskin Artuzio suuntaan. Vaikka hyökkäyssuuntaa tapahtuu, niin se alakerta ja vielä kerran alakerta. Joo, aika niin kuin ihmeellisesti ja hitaasti aukestoi. Et tuntuu, että teidän puolustajat niin kuin ollut siellä päinkään siinä kohtaa, kun niitä tarvittiin. Tärkeä aloitus voitto omalla P-pisteellä Artuzio Laariin. Kiekko rumpuun Lehtoselle. Palmo ajaa Miina kentällä keskialueella. Hyvä katko Jesseltä. Ei pääse kuitenkaan pelaamaan kiekkoa hyökkäys suuntaan. Lehtonen keskialueella hakee lammikolle pelaajan jalkojen välistä. Menee perille Innala. Joo, takatolpala aivan tyhjä tontti. Siinä ei pääse Jesse kuitenkaan limppua pelaamaan. Kulmaväännöksi menee, jonka loppujen lopuksi Artuzio hoitaa nimisen. Jokiharju toiseen päätyyn keskelle Aaltoselle, joka menettää saman tien. Nyt vähän aikaan Artuzio ei hyökkäysalueelle ole päässyt kiekon kanssa. 6,5 minuuttia pelaamatta ottelun ensimmäistä erää, kun Mäenalainen katkoo keskialueella. Aaltonen jälleen tulee Artuzio Anttila ja mörkö kyttää siellä takatolpalla. Vahva jässikkä, ei saa mailansa kuitenkaan kiekon tielle, joten pelisuunta vaihtuu nopeasti. Rajalla kautta Innalla, 2-2 Innalla. Nopea pelaaja, ei pääse ohittamaan Lehtosta, pääsee pelaamaan kuitenkin vielä maalille. Hinottavan näköinen pomppu. Sen pystyy Artuzio hoitamaan Juho Lammikon kautta. Meidän kiekko jälleen toiseen päätyy. Lammikko kääntää maalin taustalle. Ja nyt on Lammikolla liikaa tilaa ja aivan viime hetkellä pääsee Jesse katkaisemaan 3-40. Täytyy sanoa kyllä, peli on yksinällä Artuziolle, mutta kyllä jos miettii maalipaikkoja, mitä nopeasti on Mustilla pystynyt luomaan tuonne maalin edustalle, niin kyllä tässä tietyllä tavalla on kuitenkin ne jotenkin roikkunut pelissä mukana Jesse, mutta jälleen osoitus, että nopeasti syntyy paikat myöskin toiseen päätyyn. Ei mene tästä limppuhäkkiin, kiekko tällä hetkellä toimistossa, Valle Filppula saapuu mukaan pilkkimään, voittaa tämän pilkkikilpailun ja pistää kiekon maaliin! Ai, ja vielä kerran jäi. Peli on 1-1, ja näin Jesse rankaisee.
Huhhuh. En niin kuin edes ymmärrä, miten se paikka tuolta maalin takaa syntyi tuohon maaliin eteen. Yhtäkkiä oli kaikki kaverit pois siitä maalin edestä ja pääsi aivan yksin kääntämään rystyyn maalin kiekko. Niin, syöttöpaikkoja lähtee Artuzio blokkaamaan. No, ne blokattiin, mutta Pilppula päättää ratkaista itse ja pistää limpun rystyllä häkkiin. Iso maali Jesselle. Avauserä on ollut kuitenkin Artuzion hallintaa. Ja se jatkuu sellaisena, kun nämä kiekkoa lyödään hyökkäysalueelle. Heiskanen pysyy kuin nakkutettu kiekossa kiinni. 10 sekuntia enää erään jäljellä. Artuziolla kohta kirirakentaa, löytää se syöttöväylä edelleen. Pilppula, ei, miten ei mene? Ei tästäkään mene. Ja miten uskomatonta, miten paljon Artuzio on luonut aivan 10/10 maalipaikkoja, mutta ei pomppi! Ei, se nyt ehkä näyttää sen, että paikat on tullut niillä väärillä kavereille, mitä Ekin siinä aikaisemmin mainitsi, että siellä se vaan muutama kaveri on, ketä se maalin pystyy tekemään, niin ei ole ollut Granlundi siinä vetopaikalla, niin ei ole mennyt vaan kiekko maaliin niin helposti. Älytön peli, Pilppula, Granlund! Ja viime hetkellä pääsee vielä Vatanen katkaisemaan lammikkoa. Artuzio vuoro, Granlund luistelee väärään suuntaan. Vatanen vasemmalla pahdetaan Joppe Armia toimesta, mutta kiekko ei sinne päästä pelaamaan. Artuzio ohittaa ensimmäiseen, vispaa kiekko katsoman puolelle. Vispaa kiekko katsoman puolelle. Ja näin ollen sitten tästä Sami Vatanen, mielenkiintoinen ratkaisu. Ja nyt tämä homma menee kyllä jännäksi. Nyt tämä menee jännäksi. Kakkonen tuosta. Ja näitä ei ihan joka päivä näe kyllä. Ei, oli aika mielenkiintoinen ratkaisu kuin tuohon väliin. Että ei siinä oikein mitään hätää ollut, eikä oikein mitään syöttöpaikkaa edes tuommoiselle vipille tehdä. No niin, näinkö sitten Jesse tästä rankaisee välittömästi Granlund, ja näin lähtee YV Mylläkkä pyörimään. Granlund hakee maalin edustalle, vähän optimistinen ratkaisu. Siellä on pelaaja kuitenkin lähestulkoon päätyviivalla. Heiskanen lahjoittaa kiekon Artuziolle. Pesonen pelaa sekunteja kellosta pois. Jokiharju viisasta peliä alivoimalla. Granlund lähtee hyökkäämään, menettää punaviivalla. Ja näin lähtee sitten Jesse vielä yhteen rykäisyyn. Aika on 45 sekuntia. Kiekko syvällä maalin takana, jonka nappaa Artuzio itselleen. Lähteekö Granlund jopa hyökkäykseen alivoimalla? Kyllä vain. Artuzio lähtee yrittämään rohkeasti, painaa väkisin. Pesonen! Granlund tyhjästä maalista ohi vielä! Tyhjästä maalista kaveri painaa rystyllä ohi tuon kiekon. Voi Artuzio, nämä menee kyllä painajaisiin, jos tässä käy kylmät. Nyt näistä paikoista, mitä kaveri on painanut puolenkymmentä aivan tuhannetta tonttia. Aivan jonnekin Kasakstani näitä kiekkoja. Ja taas tullaan toiseen päätyyn. Ratkaisua ei tule. Ja Pilppula tulee. Ja tulee sieltä yllättävän vapaasti rajalla. Ja mitä tässä pelissä tapahtuu, Iiro? Härskiä menoa. En ymmärrä. Miksei se kiekko ollut maalissa? Siinä oli ihan tyhjä maali ja se jotenkin oli siellä maalin takan taas yhtäkkiä. Ja nyt vähän niin kuin tuntuu, että ei ole ne pomput Artuzion puolella aika toistaiseksi ollut. No lammikko, Granlund, nyt tulee jälleen tutut sepät hyökkäykseen. Granlund, lammikon paikka, ja tämäkin olkinuora torjuu, Jesse selvittää. On pakko sanoa, että nyt pitää ostaa veskarille sufferit koppiin, jos tästä vielä Jesse voiton ottaa itselleen. Aivan käsittämätön ja torjuu tuo lammikko jälleen. Pyrkii kääntämään keskustaan. Ei siinä onnistuva, Jesse katkoo. Kiekko maalin takana Heiskasella. Ja vaihto on kesken valko paidoilla ja se vaihto suoritetaan nopeasti. Armia keskellä Granlund. Ja hyökkäysalueelle vaarallisia kaverit, Armia. Ja toisessa päädyssä Säteri pokkaa kiinni. Ja Armia vieläkin Hietanen. Ja pikku paniikki on Artuziolla. Armia väkevästi kiekossa kiinni. Jesse pysyy. Pokkaa. Pakkipakin paikka, pokka edelleen, pitää kiekon itsellään, Armia takatolpalla aivan yksin ja viime hetkellä pääsee Heiskanen katkoon. Pelin puolimatka Grovissa ollaan, vaihto kesken, lammikko ja suoraan Lehtoselle Jesse katkoo hyökkäykseen, 2-1 Granlund, Armia, sieltä tulee! Peli on 2-1, Jesse karkaa johtoon, yksi nukahdus ja kiekko on häkissä, Artuzio ei paikoista huolimatta painaa. Aivan uskomaton matsi, että mennään kyllä niin kuin aivan nitrokiekkoa tällä hetkellä, että päädystä päätyy ja paikasta toiseen ja Artuzio on tyhjää maalia ja semmoista maalipaikkaa, mistä on täällä tänään tehty varmaan 20 maalia ja ei mene, ja sit kaveri pistää. Ja lisää. Joo, kaveri pistää 3-1. Sami Vatanen, nyt on peli karkaamassa näpeistä kyllä. Nyt on peli karkaamassa näpeistä. Peli on jo 3-1. Kaksi maalipaikkaa se Jesselle vaatii, ja kaksi kertaa limppu on häkissä. Ja tämä on komeasti rakennettu paikka. Jotenkin vaan löytyy tilaa. Vatanen irtoaa siitä pakilta. Ei voi vaan mitään. Ja Sami Vatanen loisto paikalta kiekko häkkiin. Nämä on niitä paikkoja, mitä Artuziollekin on tämän pelin aikana tullut, mutta Olkinuora on nämä jotenkin ottanut sieltä alakulmasta ainakin.
Niin on joo, ja se, että se on tuntunut, että se alanurkka uppoo aina, mutta tähän peliin selvästikin on vaihdettu, että tarvii pistää yläpesä. Nyt on maajoukkue paikka sitten Jessellä todella lähellä. Kahden maalin karkuvatko, kun mennään ottanut toisen erän viimeisiä minuutteja rajalla. Ja taitavasti, ja siinä on lähellä jopa 4-1 johtomaali. Siinä on lähellä, mutta lähellä ei lasketa. Artuzio kuitenkin kovissa liemissä keitetty pelimies. Ei varmasti tästä hätkähdä, mutta tietysti maaleja pitää alkaa pikkuhiljaa paikoista tekemään. Niitä paikkoja pitää pystyä luomaan. Rajalla pistää rumpuun. Palvu keskialueella. Hyökkää siniselle vattaselle, joka on yksi vastaan yksi tilanteessa. Kääntää vielä itselleen kämmenelle paikkaa. Ei saa vetoa aikaan. Tutsio kääntää pelisuunnan. 4 minuuttia toista erää pelaamatta. Valle Filppula alueelle sisään ja sukeltaa sinne kulmaan. Vaihto on kesken sinipaidoilla. Filppula odottaa tämän ja kiekko tällä hetkellä toimistossa. Hetken aikaa siellä vielä veivotaan ja sitten Filppula kääntää palmolle takatolpalle, mutta loistavaa puolustuspelaamista tällä kertaa myöskin Jesseltä. Katkoo tämän syötön eikä päästä kaveria maalipaikkaan. Hietanen keskialueelle 3-2 vastaan ja nyt tullaan jälleen, että heilahtaa Hietanen ja takatolpalla aivan vapaata kekkeruusia jälleen ja uutta paikkaa, pitkää hyökkäystä nyt ei ole kiinni minnekään, Seppälä, Innala ja nyt Artuzio, tämä hyökkäys on pakko pystyä selvittämään, Innala hakee kilpi puolelle, jonka säteri torjuu, kiekko peliin, Lehtonen kovalla riskillä, Lammikko, eikä lähde, ei lähde vielä syöttöä takatolpalla ja se katkoo Artuzio palmun kautta. Ja tullaan toiseen, päätyy kiertomaalin kautta. Ja tuleeko paikka? Tulee vielä yksi vetopaikka rajalla uudelleen kiekkoon. Mutta Jesse selvittää tämä ja viimeiset sekunnit kuluvat kellosta nollaan. Yksi erä jäljellä Artuziolla ja jälleen on kova paikka. Uhuh. En usko, että tämän pelin maalit on vielä tässä. Ja mä veikkaan, että Artuzio kyllä vielä kaivaa tämän eron aika minimiin. Et uskon, että seuraava erä ensimmäisen maalin tekijä on Artuzio ja sen jälkeen nähdään semmoista rallia, että ei ole ihan hetkeä nähty. Graalundin kautta Artuzio heti erän ensimmäiseen hyökkäykseen. Mies kaadetaan, jota jäähy tästä näytyy tulee ja tuleekin. Artuzio pääsee kokeilemaan jälleen ylivoimalla. Aikaisempi YV ei tässä kamppailussa tuottanut tulosta, mutta nyt melkein voisi jo sanoa, että tästä pitäisi naulata. Graalundin aloitukseen tärkeä sellaiseen molemmilla herroilla. Tämä aloitus menee loppujen lopuksi valkopaidoilla, mutta syöttö keskustaan, jossa on vain sinipaitainen armia, näin Artuzio kiekkoon kiinni. Harha syöttö, jonka Jokiharju koppaa, vielä Artuzion haltuun Graalund. Graalund kulmassa kovaa painetta antaa jopa alivoimalla, tässä nyt Jessemee, meneekö hönttyylyksi? Ei mene, vaan keskusta on edelleen tukossa, armia. Laitaanko syöttö keskialueelle? Kyllä, Graalund lähtee alivoimalla haastamaan Jesse ja pelaa fiksua alivoimaa tällä hetkellä. Kiire ei ole minnekään, kun johdetaan peliä kahdella maalilla ja pelataan alivoimaa. Juuri näin se pitää tehdäkin. Ja nyt tietysti pitää muistaa tässä se, että vaikka tämä saattaa olla jopa tylsää, niin nämä herrat pelaavat tällä hetkellä maajoukkue paikasta. Tyylillä ei ole mitään väliä, mutta voitosta pelataan. Ja silloin, kun se voitto on hyppysissä, sitä ei lähdetä heittämään. Ei, ja tässä on niin kuin nähty kyllä tämänkin ottelusarjan aikana, että kuinka pienet marginaalit näissä on, että jos et tee 2-0 hyökkäyksestä maaliin, niin saattaa olla homma paketissa sen jälkeen. Aloitus valkopaitaisen JSL päädystä, jonka vie kuitenkin JSL 2-2 nimissä, näin tämä erikoistilanne on päättynyt, ja tämän yhden aikana ei Artuzio saa oikeastaan mitään aikaa, Filppulan kautta tulee JSL, ja nyt seuraava maali, se on pakko Artuzio tehdä, Lammikko, Lehtonen. JSL rakentaa maltilla, Lehtonen, Lammikko antaa painetta, Lehtonen ohittaa helposti. Lammikko keskellä, ei pysty kuitenkaan JSL pitämään pidempää aikaa, kiekkoa hyökkäys alueella, Pokka, Lammikko keskialueella, palmu löytyy vielä vapaana vasemmalta, ja kiekko pelataan syvälle alueelle, Pokka, nyt on hyvänäköinen paikka siinä kuoriutumassa, kiekko siihen etutolpalle, mutta ottaa osuman maalin rautoihin. Tämä pelastaa Artuzio tästä. Ei ole vielä kiire eikä paniikki minnekään suuntaan, mutta kyllähän tietysti fakta on se, että kyllä tämä kolmas erä on pystynyt aika hyvin. Jesse on pystynyt aika hyvin kuitenkin nollaamaan niitä tuhannetalla tontteja aika harvaan. On Artuzio saanut ottanut kolmannessa erässä ja niin pitkään kun pelataan täällä väärässä päätylaudassa Artuzion kannalta, niin kyllähän tämä pelaa koko ajan Jesse Laari. Heitti maalivahdilla aika pelottavan kiekon siihen maaliin. Ei mitään hätää, Taktikal. No niin, nyt tullaan sitten. Ja näistä pitää nyt pystyä jotain rakentamaan. Heiskanen puskee aika tuskaisen näköisesti, puskee keskelle, Pokka katkoo. Nää lähtee hyökkäämään oikealla laitaan pitkin Petrus Palmun kautta JSL 2-2. Jarrut päälle, ringette viivalla. Ja sen jälkeen syöttö maalin taakse, josta löytyy omia miehiä. Palmu! Maalin takana menee kamppailuksi ja mies sidotaan laitaan. Takaa tulee Vatanen, joka yhden maalin on jo JSL:lle tänään tehnyt. Tuleeko tästä toinen? Vatanen keskellä! Näistä ei saa antaa paikkaa! Vataselle tulee tontti! Uutta seitä!
Ja pelimiesten kymppi kun lähtee käyntiin, Vatanen naulaa peli 4-1. Ja nyt alkaa olla, kuulkaa, yllätys lähellä. Joo, aika iso temppu on nyt. Että tuntuu, että tuolta maalin takaa, kun pääsee Jesse pyörähtämään itseasiassa vapaaksi, niin siitä ne maalipaikat syntyy. Että ei ne ilman sitä synny, etteikö Artuziolla olisi vähän kiire tässä hommassa, ja joutuu vähän liikaa karvaamaan ja menee vähän äijät ohi ja muuta. Et nyt on aika kova paikka, että pääseekö tappelemaan Ekin kanssa maailmanmestaruusturnauksen sitten 8 000 voittopotista. Kyllä tämä on niin älytön johto, että tätä ei saa kyllä 10 minuuttia enää heittää. Ei saa heittää enää 10 minuuttia. Nyt riittää se, että pelataan tiivistä viisikko peliä siellä oman maalin edustalla. Ja sen myöskin jessel2002 tässä tekee. Filppula Gralund luistelee väärään suuntaan. Heiskanen pakki Jokiharju. Ja kovalla riskillä kyllä pelataan alipanamiehen kiekon kanssa. Heiskanen keskialueelta löytyy omia miehiä. Harha syöttö, jonka armia nappaa itselleen vasemmalta laidalta. Jälleen tulee jessel2002. Pelaa fiksua jääkiekkoa. Pelaa kiekko sinne maalin taakse. Filppula B-pisteeltä ja pitkää myllyä. Artuzio on tuskainen. Joudutaan ottamaan riskiä. Joudutaan höntyilemään. Graaloon! Ja kyllä tässä Jesse ottaa sen paikan. Jesse ottaa sen maaottelu paikan, jos ei tässä nyt enää ihmeitä tapahdu. Peli on jo 5-1. Uhuh. Nyt rupesi se pesäero tulemaan kyllä näiden kahden kaveritten välillä. Et mun mielestä Artuzio tuli peliin kyllä tosi vahvasti ja sai niitä paikkoja, varmaan 20 maalipaikkaa. Ja niistä ei vaan sitä maalia saanut aikaiseksi. Ja sen jälkeen, kun peli vähän tasottu, niin Jesse on oikeastaan käytännössä pistänyt joka mahdollisesta paikasta kiekon verkkoon. Kyllä vain armia, jälleen loistotontti, mutta tälläkin kertaa Olkinuora vetää pidemmän korren, joten kiekko tästä JSL:n haltuun. Jokiharju ei kiire minnekään, Heiskanen ottaa irtopalan tästä itselleen, uudelleen onnekkaalla pompulla Heiskanen, jotenkin tuntuu, että kaikki pomputkin ovat tällä hetkellä JSL:n puolella. Lammikko vastaan Heiskanen, luistelu kilpailussa, jonka ottaa Jesse nimissä. Lammikko, Heiskanen. Ja nyt tässä on enää odottelua sen jälkeen, kun Summeri soittaa. JSL2002 lähtee Ekin kanssa maailmanmestaruuskilpailuihin. Lammikko vielä Artuzio viimeiset korahdukset. Eikä tule mistään mitään, kun homma on lahkeessa, niin se on lahkeessa. Heiskanen. Ja vielä tulee Jesse, hakee lisää maaleja. Niin tietysti pitää hakeakin, kun siihen paikkaan on pari minuuttia aikaa. Ja nyt vaatii Artuziolta kyllä taikatemppuja. Niitä ei tule, niitä ei Jesse päästä tekemään. Sitoo vielä miestä tuolla hyökkäysalueella. Paitsi on päällä, se on purettu. Lammikko, pokkaa. Viimeiseen asti Artuzio yrittää, mutta kyllä se vain mahdoton paikka on. Manninen, jälleen tulee Jesse. Manninen maali taustalle. Sakari Manninen toimittaa. Jälleen rumpuu sinne ja sen jälkeen väännöksi menee. Viimeinen minuutti tikkaa jo hurjaa vauhtia. Ja Jesse tekee muhen nosta Artuziosta viimeiseen peliin. 5-1 taululla. Ja viimeisiä hetkiä mennään tästä karsinta turnauksesta. Pleikkarin puolelta jatkoon menee. Maaottelupaikan ottaa Jessel 2002 Xboxin Eki Tammenpään kanssa. On tämä huikea ottelusarja. On. Uskomaton kyllä, että tässäkin saatiin kuitenkin näin iso ero sitten, kun se homma lähti leviämään. Että odotin kyllä, että tulee todella tiukka kolmas erä ja voidaan mennä vielä jatkoajalle, mutta nyt ei käynyt tällä kertaa niin. Ja Jesse puolesta on kyllä pakko sanoa, että kyllä nämä paikat, mitä Artuzio pyrki siellä rakentamaan, ne saatiin katkaistua ne syöttöpaikat aivan viimeisellä hetkellä. Ja Pesosen kautta Jesse taiteilee lukemiksi vielä 6-1 tähän loppuun. Legendaariset 2011 lukemat tällä hetkellä taululla. Ja mielestäni ansaittu voitto, kyllä. Hieman onnea oli ottelun ensimmäisellä hetkellä, kun Artuzio painoi maalipaikkoja 50 000 tonttia. Ei tehnyt kiekkoa, ei tehnyt maalia niistä, ei laittanut kiekkoa häkkiin. JSL tuli ja kävi tekemässä ne maali. Joo, siinä oli oikeastaan se pelikuva tähän toiseen, että mun mielestä olisi voinut kääntyä ihan kummin päin tahansa. Mutta siinä kohtaa, kun ne maalit piti tehdä, niin Artuzio ei sitä kiekkoa saanut sen reppuun. Niin, maalintekopelihän tämä nyt jo loppujen lopuksi kuitenkin Iiro on, niistä paikoista huolimatta Artuzio ei sitä kiekkoa maaliin saanut. Olisiko tuossa voinut pelata jollakin toisella tavalla? Fakta on kuitenkin se, että varsinkin silloin, kun ratkotaan pelejä, ratkotaan tiiviin puolustuspelin kautta nimenomaan niitä pelejä, yksittäisiä matseja voi voittaa hyökkäämällä, mutta JSL todisti tänään, että mestaruuksia voitetaan puolustamalla. Silloin kun Artuziolla oli ne hetket, niin fakta on se, että varsinkin tuo viimeinen erä, niin aika vähän siellä kuitenkin päästiin viimeisen päälle tonteille. Joo, ei siinä, odotin kyllä, niin kuin, että se ensimmäisen maalin tuohon kolmanteen erään se Artuzio iskee ja sitten lähdetään sitä tasoitusta maaliin mahdollisesti niin kuin kampeamaan pidemmän kaavan kautta, mutta se yllättävän nopeasti purkautui kyllä se juoni, että Jesse meni menoja.
Jesse meni menojaan 6-1 voitto viimeistä kamppailusta. Mennään tässä vaiheessa vielä lyhyelle breikille. Ihan lyhyt tauko sen jälkeen vielä tämän lähetyksen loppuun kuullaan voittajan SL2002 voittohaastattelu, kun mies saadaan tuosta kameran ääreen. Ja Iiro, siellä pitää kyllä kysellä vähän, että minkälainen tarina tuohon viimeiseen peliin, koska kyllähän fakta on se, että Olkinuora ehkä tämän pelin MVP avaa sen perusteella, eikö vaan? Joo, ja se, että tuossa nyt mitä on katsonut, niin on vähän noista maalivahdeista ollut puhetta, että ei ole kovin kummoiset nuo Suomen maalivahdit ollut, mutta tuohon viimeisen peliin voi kyllä sanoa, että Olkinuorana ainakin näytti ihan hyvältä. Näytti hyvältä. Hei, kohta tullaan backiin, lyhyt tauko ja sen jälkeen vielä voittaa haastaa. Ja tervetuloa takaisin suoraan lähetykseen. Lähetyksen loppuun on niin kuin luvattu vielä voittajan haastattelu jessel2002. Onnittelut isosta voitosta. Kiitos paljon. Oli hienoa voittaa. Niin, kyllähän se voittaminen tietysti on keskimäärin huomattavasti mukavampaa kuin häviäminen. Näin tietysti kilpailullisella tasolla varmasti on kaikkien kohdalla. Nyt kaikki on ohi. Pitkä grindaus pleikkarin kaaviossa ja pelkkiä voittoja. Finaalisarja 2-1 Artuziota vastaan. Voitit juuri Arttu Mustilan pleikkarin finaalissa. Miten korkealle omalla pelaajauralla nostat tämmöisen voiton, koska suoritus on huikea? No kyllä tämä menee heittämällä varmaan parhaaksi, mitä itsellä on tähän mennessä ollut, että hieno asia, että sain voitettua. En välttämättä aina ei ole ollut usko kaikista kovimmillaan, että se onnistuu, mutta näyttää se onnistuu. Niin miten, jos puhutaan pleikkarin tasosta, Ekin kanssa keskusteltiin tuossa voittohaastattelussa nimenomaan pelin tasosta ja turnauksen tasosta. Pleikkarin puolella tietysti kierroksia oli vaikka kuinka paljon vastustajia, laadukkaita sellaisia, pystyit kaatamaan tuossa matkan varrella semifinaalissa ja puoliväli erissä muun muassa, ja totta kai matkan varrella muutenkin, niin miten sun nähdäksesi, mikä sun näkemys on tuosta turnauksen tasosta, oliko kova tänään? No pleikka Femmalla oli ainakin tosi kova taso, että oli paljon hyviä pelaajia. Olisi voinut kyllä kääntyä ihan kumpaan suuntaan vaan monipeliin, mutta onneksi onnistuin sitten klaarumaan, että sain tämän voiton napattua. Niin, maajoukkue paitaa vedetään nyt sitten niskaan myöhemmin tässä kuussa, kun tuo turnaus jatkuu lohkovaiheessa Ekin kanssa. Pääset aikamoisen kokeneen Sepän kanssa grindaamaan noita lohkoja. Kyllä, hienoa päästä Ekin kanssa pelaa. Mites hei, mennään vielä tähän loppuun, puhutaan vähän finaalisarjasta. Voitot 2-1 ja tuo tietysti viimeinen kamppailu päätös erässä vähän ryöpsähti ja venähti, eli voitto lukemat oliko nyt 6-1 tuohon loppuun, mutta yhtä kaikki, jos mennään vähän purkamaan tuota game numero 3, kun lähdettiin ratkomaan voittajaa. Siinä oli vuoristorataa, siinä oli käänteitä ja varsinkin Artuziolla pisti silmää kyllä, että mies oli tullut voittamaan, oli nälkäinen, loi paljon maalipaikkoja, mutta veskariosasto oli aika kovassa vireessä tänään, nimittäin ainakin ruvettiin laskemaan, niin puolikymmentä semmoista paikkaa Artuziolla tuossa pelin aikana, mistä yleensä ollaan tässä turnauksessa kyllä naulattu. Joo, oli pakko ottaa Olkinuoran maaliin, kun katsoin noita veskoja ja kokeilin, niin säteri tuntui imevän kaikki, niin tuntui, että Olkinuora otti vähän paremmin, niin mentiin sillä. Kyllä. Muuten, miten muuten, jos puhutaan tuosta finaalisarjasta ja muuten puhutaan isosta kaukalosta, mikä tietysti on vähän semmoinen harvinaisempi, mitä pelaajat aika harvoin, niin jos puhutaan pro-tason pelaajista, niin pelaa ylipäätään, niin miten toi sun pelityylille sopii? Siinä kuitenkin ne eri otteluissa, niin sait aika paljon tuommoisia pitkiä mylläköitä tuonne Artuzion päätyyn. Maalipaikoilla oli vaikea päästä, mutta se, että pitkiä pätkiä mentiin vastustajan hyökkäyspäädyssä. Ihan hyvin sopii, että pystyin kuluttaa sitä aikaa kumminkin siinä pelissä, mikä aika tärkeä. Artuzion kaltaista pelaajaa vastaan, että hän pystyy, niin kuin, jos hänellä antaa kiekon, niin hän kyllä tekee maalin niin kuin usein, mitä hän saa paikan. Niin oli tärkeää, että pystyin just rauhassa pitämään kiekkoa ja oli malttia siinä hommassa, niin sitä kautta varmaan se voittokin tuli. Niin, jos puhutaan vielä tuon viimeisen ottelun päätös erästä tähän loppuun, lähdit sinne kahden maalin karkumatkalta 3-1 lukemat Artuziota vastaan, tiedetään miehen vaarallisuus, niin kuin itsekin sanoit, että jos paikka tulee, niin aika usein kiekko löytyy häkistä. Muutitko pelityyliä millään tavalla tuohon päätös erään? Tietysti se vapauttava 4-1 maali totta kai ratkaisi aika paljon, mutta ylipäätään, niin tarvittiko hirveästi lähteä muuttaa mitä? No eipä oikeastaan, että mulla oli koko ajan toi sama peliplääni, millä mä lähdin näitä pelaamaan, että se onnistui aika hyvin, niin mä en nähnyt mitään syytä vaihtaa sitä. No tuloskin on taululla silloin, ei kannata voittavaa taktiikkaa vaihtaa, kun tulosta ja voittoja tulee. Jessel 2002, he onnittelut voitosta vielä kertaalle ja onnea tuonne maajoukkueen matkalle. Kiitos paljon.
Meidän lähetys jatkuu vielä sillä tavalla, että vilkaistaan, miltä näyttää illan epistola, eli lähetykset, nehän meillä totta kai jatkuvat tuttuun tyyliin vielä tämän illan aikana, eli pikku breikkiä, sen jälkeen mennään tuonne ECL-semifinaaleihin, jossa ratkaistaan sitten paikka, siellä ratkaistaan iso paikka itse asiassa, Iiro, eli jos puhutaan tuosta Jyppyväskyllä vastaan Tunnel Vision ja Frölunda vastaan Helsinki Resta Horets, niin kuin nykyinen joukkueen nimi kuuluu, niin siinä on aika maukas paketti, ja niin kuin sanottu, niin panokset on kovat, voittajat näistä semifinaalipareista etenevät sitten Assemblylle perjantaina. Joo, siinä on oikeastaan kaksi aika todellista herkkupalaa, että Jyp, Tunnel Vision viime ECL-kauden finalisti, ja sitten on Frölunda, Horets, oikeastaan Frölunda on semmoinen dynastia ollut tässä jo pitkä aikaa, että on kyllä hyviä sijoituksia ottanut kaudesta toiseen, ja mun mielestä jopa tämmöinen niinku finaalin arvoinen ottelupari jo tässä kohtaa semifinaaleissa, että jos jotain niin kuin isoa sarjaa haluaa telkkarista katsoa, niin tänä illalla niin Frölunda Horets on kova. Ehdottomasti 20.45 Suomen aikaa alkaa siis tuo leikki, ja totta kai sitten vielä yöllä aamuyöstä Suomen aikaa North America. Mennään tuonne Amerikan puolelle, nimittäin sieltä NACL:n finaalisarja Entourage vastaan Scary Hours, ja tässä panoksena ihan samalla tavalla kuin tuolla ECL:n puolella paikka tuonne Assemblylle lauantaille, jolloin ECL:n finaalin voittaja pelaa sitten Pohjois-Amerikan parasta joukkuetta vastaan. Ja tämä on poikkeuksellista, tämä on spektaakkeli, näitä herkkupaloja pääse yleensä katsomaan. Nyt sitten sieltä lennetään Eurooppaan, lennetään Helsinkiin, tullaan pelaamaan LANI-ympäristöön isoille lavoille, isoille yleisölle. Tämä on ihan huikea viikonloppu tulossa loppukuusta. Joo, se tulee olemaan kyllä aikamoinen spektaakkeli, että mitä itse on nähnyt niitä valmisteluita ja lavarakenteita ja kuinka paljon siinä tulee porukkaa pelkästään niin kuin produktion puolesta tekemään kuvaa ja kaikkea muuta, niin on Yle ja on meitä ja on Assujon porukkaa ja selostajia on Amerikasta saakka lennetetty ja kaikkea muuta, niin se tulee olemaan kyllä tosi hieno juttu, että en usko, että vastaavaa ainakaan niin kuin NHL:n puolella on nähty koskaan. Ison maailman malliin mennään kyllä, sitten kyllä. Loppukuusta tuolla Assemblylla. Tämä lähetys kuitenkin aletaan räppäämään tässä vaiheessa. Kiitoksia Iiro, kiitoksia katsojat, kiitoksia myöskin pelaajat ja onnittelut sekä Jesselle että Ekille nyt sitten oman bräkettinsä voitosta. Ja mitäs Iiro, 2045 meillä taas homma jatkuu, eikö niin? Joo, rokki jatkuu, pelataan vähän ECL:ää ja toivottavasti kaikki tulee sinne. Ja sitten taas IIHF-hommat jatkuu, olisiko se 19 päivä sitten ollut? Tämä kyllä, tieto ainakin mulle, kyllä. Silloin lähdetään katsoa, että voittaako Eki ja Jesse 20 tonnia. Kyllähän me lähdetään mestaruutta puolustamaan sinne väkevästi. Näin me tehdään. Ei mitään. Kiitoksia tästä päivästä ja 2045 jälleen kerran kaikki langoille. Se on moro.